Tervetuloa uuden videopariin! Hei! Mä aina halunnut päästä sanota jotenkin tai jotenkin. Et sä mukaan ikinä sanonut tota meidän videoiden alussa? En mä usko. No niin. Toi on tota, musta tuntuu, että on tollanen trademarkattu juttu, että tota, ehkä isoimmat, ketä niitä käyttää, Osmonautti ja Molly Bros, shoutout, isoja tekijöitä. Niin tota, sieltä on aina toi lähtenyt, on halunnut päästä sanota kuuluisa lausahduksen. Meidän tubetta ja sieltä se lähtee yep. Kuhiljaa käyntiin. Jep, ja muistakaa hei, tykätä, laikkaa, sharea, kheraa, you know, brodera, jotain. Tää tulee ihan liukuhinnalta. You got it, man, you got it. Jep, mut joo. Tervetuloa Laurin pariin todellakin. Kuten näkyy, niin tänään ollaan taas kaksista. Mä en tiedä, alkaako sitä pelottavasti toistaa semmoista kidikaavaa siitä, että viime viikolla vieras ei päässyt paikalle. Tällä viikolla ilmoitti, että on kipeänä, mutta katsotaan ensi viikolla vielä, kun me tullaan jäämään joululomille. Joo, mutta me ollaan puhuttu tästä, että aina pitää olla, tiedätkö, niin sanottu, meillä ei mitään seasoneita, ei mitään kausia, mutta aina pitää olla siinä niin kuin tällaisella yhdellä, tiedätkö, pienellä aikaikkunalla, niin ainakin yksi semmoinen, joka vähän niin kuin tyrää ja aika, tai niin kuin, ei siis tämä henkilö ei tyränyt mitään, mutta tota, siis aina pitää tulla tällaisia pieniä haasteita tähän. Että meillä meni syksy ihan liian hyvin, me puhuttiin joo. Siitä, että tämä tuntui siltä, että herran jumala sentään, tällä lentää kuin siiville, eikä ollut mitään ongelmaa minkään verrankaan, niin nyt. Mutta se antaa vaan meille enemmän jauhettavaa. Musta tuntuu, että mä olin niin fiiliksissä siitä viime viikostakin, kun istuttiin täällä kahdestaan. Ja niin oli mäkin. Jengi oli tullut antaa jotain viestiä, oliko se laittanut äijälle vai Laudi IG? Tuli vähän mulle, tuli vähän Laudi IG ja tiedätkö, jengi ei vielä tiedä, jengi ei välttämättä hiffaa vielä, tiedätkö, kuinka hauskaa tämä meno on täällä. Mutta mä just mietin tätä tänään, että tämä on vähän niin kuin sellainen, että sä löydät joku pienen artisti. Sä oot silleen, että ai vittu, mä löysin hullun artistin silleen. 1000 striimiä. Joo, kuka ei vielä kuuntele tätä tyyppiä silleen. Mut sit yhtäkkiä tässä pari-kolme vuoden päästä se on yhtäkkiä mennyt jo mainstreamiksi ja sit sä mietit, että mitä tää on nyt. Eli jos sä nyt gatekeepaat tällä hetkellä Laudiin siellä, säästelet siitä sun kaikilta friendiltä, sä oot, vittu, Suomen paras body, mutta mä haluan, että kukaan pilaa tätä. Ei, tell your friends. Tell everybody. Mut joo, tuli paljon hyvää tuota kommenttia, koska kyllä jengillä on ollut vähän ikävä tätä meidänkin tällaista niin kuuluisaa paskajauhamista, sellaista kunnon niin kuin vanha kunnon paskajauhaminen. Että ei ole niin kuin missään asiassa mitään järkeä, vaan nauretaan, jauhetaan paskaa. Niin sitten tuli paljon hyvää kommenttia, että yes, kiitos, bring that shit back a little bit. Ja sitten tuli myös sen lisäksi, tuli tota, paljon näistä, tota, kun puhuttiin veroista ja kaikista näistä muista, niin sitten tuli muutamilta ihmisiltä kommentteja jopa, että miten alkaa vähän vero kikkailemaan. Niin tota, ei ja otti jo siivittely, että Tiulo nykyään kirjat maltaalla, sille ei enää mitään ohjeita, ei mitään osoitteita löydy enää täältä. Laskutustiedot löytyy suoraan maltaalta, se on nykyään sillä MA-alkusella, niin ei ole enää FI. Laskuttajille tiedokset tullut tämä muutos, mutta on tullut tota, hauskoja kommentteja just sellaisia, tota, muutamalta yrittäjältä tällaisia, että kertonut vähän sitä meininkiä, mitä me ei välttämättä me normaalit ihmiset tiedetä niin kuin yrittäjyydestä, että mitä kaikkia mahdollisuuksia on tehdä ja miten ehkä vähän säästää jossain tietyissä tilanteissa. Holy shit. Okei, okay, eli meidän pitää tulla jatkoskin meidän omiin ongelmiin vaan tänne esille. Heitellään niitä Tilmolle ja toivoa, että laudilaiset, you got us. Joo, meidän pitää ehkä tehdä tässä sellainen sijoituscast type shit. Aletaan puhua, tiedätkö, kaikista bitcoinista tollaisesta. Sitten jotenkin joku vaan catchaa meitä silleen, hei, mulla on nyt sulle hullu tällainen koinimi. Mä vannoin, että sille olisi ihan sikan kysyntää oikeasti luoda semmoinen niinku normaaleiden ihmisten sijoituskästi. Kun sä katsot väliin niitä klippejä jostain noista sijoituspodeista, tulee semmoinen fiilis, että kun ne kysymykset on, no jos sulla olisi vaan 10 000 euroa, niin mihin sä sen sijoittaisit tällä hetkellä? Mikä on se sun juttu? Ja sitten mietit, että 10 000 euroa? Where did you get that money? Yep. Ja semmoinen tilanne silleen, että meillä olisi täällä vieraita, jengi from all around. Jos mulla on nyt 50 taskuissa ja mun pitää saada ensi lauantaiksi huntti, niin tiedät sä, mikä olisi quickest way to turn it around. Joo, meillä pitäisi olla jotain eri sijoittajia täällä, sellaisia hoodia ja itiäksä, siis trappers kertomassa silleen. Semmoinen hoodin leijonan luola. Joo, joo. Jengi istuisi kiimäskin päästä tuossa omalla kuntossa. Välillä olisi sellaisia kunnon sijoittajia, just jotain näitä tota kiinteistön välittäjiä ja kaikki tällaisia, mutta sitten välillä pitäisi olla niitä hoodin jehuja just sellaisia, että ai sulla 50, bro. Mennään käymään tuolla huudella, niin mä näytän sulle, mitäs tehdään. Mutta paljon hyviä kommentteja, kiitos niistä kaikista teille, meidän kuuntelijoille, katselijoille ja kaikille. Ja jatketaan tämä viikko tosiaan vielä kahdestaan, mutta sitten ensi viikolla vittu, jos et sä tuu meidän vieras, sä näet, että mä puhun sulle, niin mä tuun etsiä sut.
Niin kuin Tuutti sanoi, että uhkailu on aina paras tapa. Väkivallalla uhkailu on aina paras tapa. Se toimii yllättävän hyvin. Tässäkin. Tervetuloa vaan Lauri Kevät jaksoihin kaikki vieraat. Siinä vaiheessa, kun näet, että minä tai Tius laadataan DM. Hei, haluaisiko äijä tulla, niin tiedät, mikä odottaa. Joo, siellä. Parempi vastaa siinä vaiheessa, kun et yhtäkkiä gunsit tulee vaan ovelle. Raahaa sut tänne podiin. Meidän pitäisi olla semmoinen oma pikku Strike Force -tiimi, joka kävisi hakemaan meidän vieraat aina tuolta. Olisi koko ajan rullaamassa autossa 247 tuolla valmiina. No niin. Toi voi olla. Ei ole kuulunut päivän vierasta mitään, nyt käykää oveliakin. Toi voi olla Laudi 2024 opetussuunnitelmassa, mutta sitä ennen meillä on vähän asiaa käytävä läpi, koska vuosi on tulossa tietenkin loppuun. Mm-hmm. Ja just tänään on taas kuuluisa tiistai-päivä, niin tänään miettii Jannen kanssa, että haluttaisiin käydä vähän vuoden menneitä aiheita ja vuoden kuumimpia juttuja ja tietenkin antaa tällaisia pieniä omia palkintoja periaatteessa tällaisille niin kuin periaatteessa vähän niin kuin Emma-gaalassa tehtäisiin, mutta vähän ns. Isommalla skaalalla. Niin, Emma-gaalaa ehdokkaat julkaistiin taas tänään. Ja onko sä ajat siikannut kanssa itse kategoriat läpi, ketkä on siellä ehdolla? Joo, mä kävin kaikki läpi heti. Käytiin katsoa kaikkeen. Monta keikkaa niillä on ollut vuodessa. Olin Otiana. No ei nyt tietenkään, mutta siis kyllä mä kävin katsoa kaikki suoraan läpi. Ja kyllä mä voin sanoa, että tämän vuoden ehdokkaista mä olin yllättynyt positiivisesti. Kerrankin näinpäin. Joo, mutta täytyy sanoa samaa. Musta tuntuu, että kaikki mitä me ollaan aina jaettu täällä Emma-gaalassa, niin yksikään story ei ole ollut ikinä hirveän positiivinen tai ihan noiva, vaan enemmän meillä on ollut se vastarannan kiiski asenne sieltä aina, että come on. Mutta näköjään jotkut artistit on saanut sitä NS-lovoa kasattua ja maksettua näille kuuluisille Emma-gaalan jumalille. Koska jos te tiedätte, niin te tiedätte sen, että tämä on vanha vitsi, että Emma-gaalan aina voittaa se, kuka maksaa eniten. Kun haluan miettiä just sitä, että johtuuko tämä nyt vaan siitä jotenkin, että Suomi-rappi on ollut nyt koko vuoden näin isosti nousus. Johtuuko tämä siitä, että jotenkin on saanut massia vai onko tyyli se tuomaristo oikeasti vaihtunut siihen? Mä en tiedä, mun mielestä julkaistaan tyyli, mutta julkaistaankaan se tyyli vasta Emma-gaalan jälkeen. Se aina. Tuomaristo. Niin, se tuomaristo, mikä on antanut ne äänet. Koska eikö siellä ole tyyli, no siellä on se yleisöäänestyskategoria on totta kai, mutta kaikki muut on vissiin, eikö ne ole kuitenkin se tuomaristo päättämiin, se raati päättää. Tyyli, joo. Musa-alan ihmisiä, ketkä on jotenkin aloitteissa, niin siellä. Käytiin viime vuonkin tätä vähän läpi, mutta mä en muista kyllä hevosen persettäkään, että niin kuin, mitä se menee. Siellä on se raati. Tai näin paljon me ollaan välitetty Emma-gaalasta siis viime vuosin selvästi. Jep. Ehdokkaat tullut, dissattu kaikki maanrakoseen, unohdettu koko keissi. Ei, mutta oli oikeasti. Esimerkiksi muista edes, ketkä voitti. Niin kuin, eikö Kettomassa tyyli vei viime vuonna aika paljon palkintoa tai tässä alkuvuodesta? Siis mulle voisi sanoa niin kuin oikeasti, että vaikka Crazy Frog olisi voittanut viime vuonna, koska mä en oikeasti muista. Mä just sitäkin aloin miettiä, että sä nykypäivä, kun tätä kuuluu mun Babylon puheita täällä tosi paljon, mutta tuleeko taas yksi? Tulee yksi. Mutta se Babylonin tälle vuodelle. Keep your ears open nyt. Mutta se Babylonin aina sellainen yksi niistä motoista, kuuluisista motoista on silleen, että keep the circus going around. Silleen, että antakaa se sirkuksen pyöriä, koska ne haluaa keskittää muiden niinku silmät muihin juttuihin kuin mitä oikeasti tapahtuu niinku maailmalla. Niin sit mä aloin just funtsiin näitäkin juttuja, mitä on tapahtunut ja kaikki julkaisuja aloin käymään läpi ja kaikkea, niin on kyllä niin paljon info ja niinku tapahtuu, niinku kaikki juttu, mitä on tapahtunut, et sä et edes muista niitä enää. Se on silleen, että joo, viime viikolla tuli just uusi sota, silleen, joo, en mä edes muista. Niinku. Jep, ja et tarvi mennä mun jotenkin edes noin diippeihin aiheisiin. Tässä niinku näkyy tää jotenkin TikTok-meininki ja semmonen supernopea massakuluttaminen koko ajan. Yksi asia saattaa olla ihan sikahaipis huhtikuussa, ei ole mitään haju siitä enää kesäkuussa. Mäkin joudun oikeasti tätä jaksoa varten, kun me puhuttiin jotain, että mitä käydään läpi täältä vuodesta. Mä rupesin oikeasti miettimään, että mitä tässä 2023 on käynyt yli ennen elokuut? Ei, niinku, ei oikeasti, musta tuntuu, että meidän 30, mitkä oli kesällä, niin niistä tullut olemaan ihan tusti aikaa jo tässä vaiheessa. Mutta silti aika menee jotenkin nopeasti mukamassa silleen. Niin, joo. Joo. Mutta en mä siis, jos sä kysyt multa tai. Eli tää on tämmönen Lauri oma Emma-gaala, vuoden viimeinen neljännes, mitä on tapahtunut lokan, marrasin, joulukuussa. Mitä tässä nyt ehkä Jagel muistaa silleen viime viikon lopulta, hyvä Jagel. Eli jos sä olit hypeis alkuvuodessa, niin don't be mad, jos me ei muisteta sua. Älä. Jep, aika mutta liikkuu nopeasti eteenpäin. Keep up with the times. Joo, ja sit mä funtsin totakin silleen tosi usein, niin kuin just varsinkin nykypäivän julkaisujen kaikkien kannalta, niin ehkä se järkevin aika julkaistetaan musaa olisi silloin just kesän aikaan, koska se oli puoles välissä. Niin sen Jagel muistaa vielä silleen loppuvuodesta. Mm-hmm. Jos sä oot julkaissut tammikuussa jonkun biisin, mikä on ollut vaikka TikTokissa silleen, niin kuin infiltrated my brain silleen, että se on vaan pyörinyt 247 siellä. Mutta en mä muista sitä enää.
It's gone. Se voi olla vaikka kuin iso, ja se on silti gone. Se on gone. Mä jotenkin tuossa radiossa mä jotenkin heräsin tuohon yksi päivä. Silloin kun se Miley Cyrus droppasi se Flowers silloin alkuvuodesta, mikä se on jokaisen radiokanavalla, ja sitten se rikkoi yli kaikki elämää. Onko se tänä vuonna? Oli. Joo. Alkuvuodesta. Fiilis, kun siitä olisi joku 5 vuotta. Eikö se onkin? Muistan, kun spiikkasin vielä radiossa, kun se oli ihan hirveä lista, mitä se oli rikkonut jotain Spotify-ennätyksiä siitä. Ekas 24 tunnissa, ja ekas viikossa, ja nopeiten 100 miljoonaa striimiä. Ja mä mietin vaan, että no huh, tää on se biisi, mikä jengi varmasti muistaa vuodesta 2023, mutta Nope. Gotta get bigger. Jep, jos better. Se ei ollut kesällä täällä, niin it's gone. Kyllä, mutta jos käydään vähän näitä läpi ja mistä sä haluat aloittaa? Aloitetaan ihan tästä vuoden artistista. Siellä oli hyviä pikkejä. Siellä oli vähän yllättäviä pikkejä. Mä voin tietenkin sanoa nämä kaikki. Eli vuoden artistikategoriassa on Alma, Sex Main, Ibe, Bem, Kääriä ja Lauri Haaf. Ja silloin oli vaan, että se on tuossa Ibe-kategoriassa. Joo. Niin mä voisin lähteä siitä liikkeelle, että mä veikkaan, että on voittaa. Mä veikkaan, että se on Kääriä. Mm-hmm. Ihan suoraan sanottuna rehellisesti. Ja sitä mieltä mä olin itsekin, koska gotta give it up siis. Näillä kaikilla on ollut hyvä vuosi. Erittäin hyvä vuosi. Ibella oli yksi keikka, mutta se julkaisi hyvä musaa, hyvä levy. Mutta sitten Kääriä. Mun mielestä se teki semmoisen, se oli ehkä sellainen ainut juttu, mikä jäi tuosta alkuvuodesta silleen niin kuin mieleen oikeasti. Isosti. Mm-hmm. Isosti. Niin nämä on mun arvelmat. Mä haluaisin antaa sen ehkä, ei mä haluaisin antaa se Kääriälle. Joo. Kyllä mulla sanoin, on mulla on vähän kahtia aikoina just tiedät, että kuinka, mä haluaisin tietää, että ketkä siellä tuomaristossa nyt on ollut vaikuttamassa, koska mä veikkaan, että Kääriä on se on easy choice. Ja, niin kuin, ja kun mä sanon easy, niin mä tarkoitan, että se on mitenkään huono. Se on tosi obvious, mutta se oli järkyttävä tsiikaa nyt sitä, että oliko siitä biisillä Cha-Cha-Cha oli jo yli 100 miljoonaa striimiä, mikä on siis. Onko se niin vähän? Ai niin vähän. Joo. Koska jos se on, niin sitten pitää vaihtaa kyllä, koska tuolla Almalla oli kyllä huolella enemmän striimeisiin biisissä. Mutta katsotaan fact-checkeri täällä käynnissä tällä hetkellä. Mutta se oli silti, kun mä katsoin sitä Wikipediasta. Se oli silti niin kuin kaikkien aikojen striimatuin suomenkielinen biisi by far. Siellä tietysti jollain JVG ikuisella vapulla. Sielläkin oli siis 10 miljoonia, mutta sitten niin kuin Kärjällä kuitenkin Cha-Cha-Cha oli tuplat siitä. Vuodessa, alle vuodessa. Niin, alle vuodessa, jep. Mut mä en tiedä, koska musta tuntuu, että Sex meni hype. Se voi kantaa pitkälle kyllä kans vielä. Tullut levy. Joo, on ollut hyvä vuosi. Nyt jäähallikeikka jo loppuvuodesta. Mut mä jotenkin, mä veikkaan, että jos siellä on hirveästi musadinkareita tuomaristossa, niin se kääntyy kyllä jotenkin Ibeen. Joo, äijä oikeas, että se oli yksi keikka. Mut se mun mielestä teki siitä melkein vielä vaikuttavampaa, että se oli vaan yksi keikka. Ja silti se oli tämän vuoden striimatuin artisti Suomessa. Niin, no itteensä. Se on kyllä joo. Ja sitten siihen päälle, mä en katso noita striimejä pelkästään. Meidän pitää vielä muistaa se, ja mä tuun sanoa tämänkin monta kertaa tässä jakso aika varmaan, että me ollaan silti vielä Suomessa. Me ollaan niinku, just välillä tuntuu tosi paljon just täällä Studywoodissa ja kaikkialla näissä pikkukuplissa jossain Tampereella, Turussa ja Oulussa, eikö se isot kaupungit silleen, että joo, ne striimit, mutta ne on nykypäivän sille tosi paljon junnut just kuuntelee ja luukuttaa, kun sitten taas versus sellainen niinku, periaatteessa sellainen, että kaikki vittu tietää sut, kaikki tietää sen biisin, kaikki katsoo periaatteessa sua siinä. Jokainen suomalainen tyyli, vittu, ellei se on joku vauva, niin ties periaatteessa Kääriä jossain vaiheessa kuuli siitä jotain. Siis varmaan Cha-Cha-Cha on ollut jonkun vauvan ensimmäinen, että niin. Ihan varmasti tämän vuoden aikana. Jep, mä nähnyt niinku just jotain jossain rippileirillä joku vitun pappi alkaa tekemään jotain jumalan cha-cha-cha. Jeesus. Joo, niin sit mä mietin välillä just silleen, että mäkin haluaisin silleen, jos taisi niinku Laudi Awards, niin tietenkin mä antaisin se varmaan just jollekin Ibelle tai Sex Mainille ihan suoraan. Mut sit, we're in Finland, man, niin kyllä mä veikkaan, niin se riippuu kyllä sit tuomaristostakin. Jep, mut sit kyllä Kääriä niinku en mä tiedä, milloin meillä tulee ikinä olemaan noin iso musailmiö jotenkin tässä maassa kuitenkaan. Milloin tulee seuraava ihminen, joka omii jonkun värin itselleen samalla tavalla. Ja musta tuntuu, että kun se on kuitenkin, tää on niinku, en mä usko, että Kääriä on enää niinku vuoden 2025 niinku Emma Gaalassa, tiedätkö, jossain 10 eri kategoriassa, että tää on niinku sen vuosi periaatteessa, niin musta tuntuu, että ne haluaa tehdä siitä kuitenkin sellaisen statementin ja sellaisen, että jee, tää oli tosiaankin Kääriän vuosi. Muistakaa, kattokaa ne Emma Gaalat. Voittaa ne
Varmaan kaikki. Mulla on kyllä oikeasti pakko sanoa, että mun kääriä, mutta tuntuu pahat sen puolesta, jos ei se ei voittaa sitä. Tiedätkö, jos se tietää, että se tulee tokaksi. Joo. Jos sulla on, että wow. Mutta kaikille näillä on ollut niinku helvetin kova vuosi, ja shout out teille, jos kuuntelette Laudia tai katsotte tätä jaksoakin, niin erittäin iso käsi. Se on aina totta hienoa päästä tuonne ehdokkaaksi edes. Että todellakin. Ja, niin ja kaikilla jätkät ei vielä mainittukaan tässä, kun Lauri Haavki oli ihan sairaan. Ihan sairas. Musta tuntuu, että se äijä jotenkin blow uppas, ei nyt salakavallasti, mutta mä en jotenkin tajunnut, että kuin isoksi se äijä oli. Mm. Jotenkin paisuu jossain vaiheessa yli vasta blokeilla, kun mä olin katsoa sitä sen keikkaa siellä. Ei 10 stage, vaan park stage. Mm. Ja sitten jengi oli oikeasti koko se matka aina sinne koko ylämäkeen asti. Ja sitten mä oon katsonut, että sold out dates. Silki oli ihan sairas se kiertojen määrä, mitä se julkaisi tämä Aito Tauri nyt. Ja vittu hyvä levy. Mutta mä jotenkin, musta tuntuu, mä en tiedä, että onko Laurista, sillä on jotenkin koko yleisö hallus silleen. Musta tuntuu, että jollain suomirappikeikolla kuitenkin siellä on pelkästään melkein äijä show eturivissä. Mutta Lauri musta tuntuu, että se on niinku se on switchannut sitä yleisöä. Siellä on pelkkiä mimmejä siellä. Siellä on pelkkiä mimmejä alkaa olla siellä. Se on aloittanut siellä Jyväskylän räppäreistä, otti koko Suomen räppikeemi haltuun. Ja nyt musta tuntuu, että ne eturivut ainakin katsoo keikkavideoita, että pelkkiä mimmejä siellä. Jep, ja siis kyllä toi, niinku, toi kuuluu tehdä toi tavallaan ns. Switch. Ei nyt mikään switchi, mutta silleen, niinku, että mennään just enemmän tuonne laulujuttuun päin. Ja niinku just noihin. Niinku, break type. Joo, vähän sellaista niinku tunteellista musiikkia enemmänkin. Puhuu niinku tunteista. Mutta sitten samalla myös räppää, niin se on niinku, sulla olisi Hanoksen, tiedätkö, sellainen gauntletti kädessä. Jep, sille, että sulla eikö on, niin? Sillä on kaikki. Joo, älä silleen, että Suomessa räppäämisellä pääsee jonkun verran pitkälle, mutta sitten jos sä haluat tehdä vielä oikeasti kunnon massia, nähdä sellaisen, minkälaisen artistin susta voisi tulla, niin sitten kyllä sun pitää alkaa vähän laulaa jossain vaiheessa. Mm-hmm. Mutta erittäin kova vuosi kaikilla, kyllä. Erittäin kova vuosi. Mutta kyllä se varmaan kääriä on. Se on sääli, jos ei se ole kääriä. On se vähän, mutta kyllä mä sanoisin, että se on. Mä sanon sen, joo. Joo. Sen jälkeen voitaisiin mennä tänne vuoden tulokkaaseen. Uh-huh. Ja sieltä löytyi myös yllättäviä ja positiivisia juttuja. Siellä löytyi esimerkiksi Jami Faltin, Alisa Syrjä, B, Emma ja Matilda, Jambo ja Kääriä. Uh-huh. Tämä oli vitun paha. Niinku, onks muilla mitään mahdollisuutta Kääriä verrattuna? Jep, kun toi on vitun paha taas. Niinku, sille, et, tääkin on mun mielestä vähän. Mä en ikin tiedä, mikä se määrittää, että sä oot niinku tulokas, koska mä en olisi laittanut Jamboa enää tulokkaaksi niinku tyyliin. Kyllä mä Jambo vielä olisi, koska sehän oli, siellä oli 2022 yleäksi läpimurrossa ja se niinku poppasi vasta korona-aikaa, kun sehän teki sen oma body sillä, että se niinku yritti boostaa sen niinku musajuttuun just korona-aikaa. Niin kyllä mä ehkä sen vielä heitäisin sinne, mutta sitten niinku periaatteessa Jami Faltinkin on ollut tehnyt ihan vitun kauan musiikkia, silleen joku 10 vuotta. Niin onko se sitten siitä, että minä vuonna poppaat periaatteessa. Kääriäkin on tehnyt jo monta vuotta niin kuin musiikkiin. Se on kyllä totta. Mutta jos mä saisin antaa tämän palkinnon. Mä en ole valitettavasti perehtynyt hirveästi näiden muiden ehdokkaiden musiikkiin, paitsi toi B, sen biisin mä kuulin se, mikä sillä oli Jambon kanssa. Se oli erittäin hyvä biisi, menevä biisi. Pitkästä aikaa sellainen suomalainen biisi, minkä kun mä kuulin, mä olin silleen, että tässä on kyllä oikeasti meininkiä, etteikö se? Skertsi oli vitu hyvä. En muista, mutta juuri näin. Joten shout out sinne. Onko joku please kuunnella himmas, että onko toi Essi biitti? On. Mun eikö sä heittäis muut auton eteen? Erittäin kova suoritus. Ja en ole hirveästi perehtynyt näiden muiden musiikkiin ihan hirveästi. Mutta toi on vähän paha heittää kyllä vittu Kääriän kanssa samaan kehään tolleen. On. Niinku, missä vaiheessa ihminen on jotenkin liian iso, että se ei voi olla enää tulokas? Mä ymmärrän, että Kääriästä tuli koko vuoden. Niinku. Niin oli tää sen vuosi. Silleen, oli tää sen vuosi. Jos se lasketaan siinä, että kun se vuosi, milloin sä poppaat periaatteessa, niin kyllä tää on Kääriän tulokas vuosi. Totta kai. Se, niin kun se oli saada katsoa niitä silloin. Mm. Oliko sellainen kymäkoon seuraaja silloin, kun se kävi meidän vieraan silloin Laudissa alkuvuodesta ja sitten katsoi nykyään, että se veteli jossain 500 000 euroa. Niin. Se oli ihan sairas vuosi sille, totta kai. Mutta niin, Alisa Syrjä, B, Emma, Matilda, Jambo, Jami Faltin, tsemppi gaalaan, have fun. Mutta siis jos mä saisin päättää tai Laudi Awards saisi päättää, niin kyllä mä antaisin tämän niinku shoutout Jambolle. Jambolle eka, sitten mä antaisin sen Jami Faltinille tokaksi. Jep, ja mä haluan muistuttaa kaikki, että me ollaan erittäin rap-orientoitunut tämän kanssa. Tämä voi olla jengi tehnyt hullun juttuja, mutta täytyy myöntää, että ne mitä mä oon kuunnellut, niin kyllä, niin. Jambolle ehdottomasti. Kyllä niin. Se oli ihan
tunnin sopiisi silloin alkuvuodesta. Joo, ja silloin on ollut ihan sairas, niin kuin just noi, niin kuin sen kiertuekin on ollut niin kuin ihan hullu. Se on ottanut sen fanikunnan niin kuin haltuun. Se on ollut niin kuin hienoa nähdä. Se on, niin kuin... Ja sitten silloin silläkin on just toi, että se tekee niin kuin oikeasti sellaista niin kuin all around musaa. Se ei, tee se ei periaatteessa tee räppiä. Se on niin kuin, nykyään jopa, ehkä mä sanoisin, että se on jopa poppia tai sellaista. Mm. Jep. Se osuu mun mielestä jonnekin siihen täydelliseen välimaastoon, että jengi kylkeet, jotka fiilaa räppiin, niin fiilaa sitä ja sikana. Mutta se menee niin hyvin sinne poppileisöön. Kaikki sen lavapresenssi ja niin, millainen persona se on ja jep, mikä sen jotenkin tunnelma sen keikoilla on sieltä pois semmoisista niinku hikisistä räppikeikoista, semmoiseen niinku iloiseen ja positiiviseen meininkiin, niin kyllä Jambolle iso shout-out siihen. Joo, kyllä mä sanoisin, että Jambolle sitten Jami Faltinille. Mutta veikkaan, että se menee taas Kääriälle. Eikä Kääriäisessä ole tarvinnut maksaa tämän vuoden, että se noista Emma Gaala jutuisi mitään. Se ei, etteikö, ei tarvinnut maksaa tuomarelle midi. Ei varmaan. Mutta sitten niin, no joo, katsotaan. Mutta joo, kyllä toi on aika totta, selvä peli jotenkin omasta mielestä. Ja voidaan hypätä suoraan sitten vuoden albumiin, missä oli Alma, Jami Faltin, Lauri Haavi, Bem. Anteeksi, kuuntelijat. Joo. Stamina ja Kuumaa. Ja tässä mun piti nyt taas miettiä silleen niin kuin suomalaisen silmin periaatteessa. Että miten menikö sä ja kuuntelee Staminaa heti? En kyllä valitettavasti mennyt, mutta mä voin kyllä jo kuulla mun korvissa, että miltä se kuulostaa about. Mutta varmasti hyvä levy. Valitettavasti en ole perehtynyt ihan hirveästi Staminan tämän vuoden. Joo, no viime vuodet on ollut enemmän äijä. Joo, kyllä mä tuossa viime vuonna olin vielä tuolla Staminaan tavasti ja keikalla, mutta tänä vuonna ei kyllä kerennyt. Mutta piti vähän suomalaisen silmin taas ajatella asiaa, niin kyllä mä sanoisin, että se menee Kuumalle. Kuumaa tai BM tulee, joo, se voittaa. Joo, jep, jep, jep. Ihan varmasti. Ihan varmasti. Ei tossa ollut silleen mitään yllättävää. Shoutout Jamille ja Laurille, että ne on päässyt edes tohon niinku... Joo, ja mun mielestä niin kuin ainoa oli yksi mun suosikki levy kyllä niin kuin tänä vuonna ehdottomasti, mitä jengi droppasi. Mm. Mutta toi Kuumaan haippi on ollut vaan niin jotenkin tunvaltavaa, niin kuin some ja kaikkien muun kautta. Ja Beemi, eikö Beemi napannut tyyliin eniten ehdokkuuksia yhteensä nyt tässä Emma Gaalas velitelee? Mun mielestä se on tehnyt se jo monta vuotta. Se voitti pari vuotta sitten, se voitti. En mä nyt mene sanoa, että Emma se voit. Kaikki. Se voit. Niin, se oli semmoinen taas niitä pöydän puhdistaja vuosia. Taking everything, mitä irtoa täällä. Yep. Ja olihan se tämän vuoden albumin merkittävät erot oli ihan sikakehuttu. On, ja sitten kun noin on sellaisia niinku artisteja, ketä suoritetaan oikeasti radios, koska sekin on jengi just miettii niitä striimejä tosi paljon, mutta siis eniten siis se pääsi niinku just suomalaisten korville radiosta, plus niistä maksetaan eniten, niin silleen, että mä voin melkein luvata, että noin kaksi on eniten niinku... ja Kääriä, soitetuimpia tyyppejä tyyliin varmaan saa radios niin tänä vuonna. Mutta silleen kun katsoo tavallaan koko kategoriaa jotenkin näistä albumeista, joo, sitä Stamina X ei ole tullut hirveästi kuunneltu, mutta nämä kaikki muut tässä, vaikka mä ihan sikana olen kuunnellut BMI tai AMA-albumit läpi jonkin verran, mutta silti mä ehkä fiilasin tätä kategoriaa kaikkein eniten. Tässä ei ollut mun mielestä sellaista, niin kuin, kenet mä olisin heittänyt automaattisesti jotenkin ulos tästä koko sakista. Niin, no ei niin. En pysty sanoa asiaan kyllä mitään. Siis ei mulla tullut itsekään mieleen ihan hirveästi ketään, mutta kyllä toi on mun mielestä aika helvetin selvä peli. Pitää sieltä niinku ne tuomarit, ketä siellä on? Onko siellä niinku suomalaisia vai onko siellä jotain? No tehdään nopea googletus. Googletaan, katsotaan. Anteeksi. Kiinnostaa kyllä. Mä tiedän ehkä yhden tyypin, kuka siellä on, mutta mä en jaksa mainita nimeltä. Se on aina siellä. Aina. Dun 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 dun. Bom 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 bom. Ei, täällä on päätuomaristo 2023. Niin, ehkä ne on uudet. No mä voisin kuvitella, vai tarkoittaako, eikö nyt luulisi, että päätuomaristo 2024 olisi niin kuin se. Ei jengi voi paljastaa niitä, jengi mennä muuten, että se just antaa niitä lahjuksia sinne heti. Jep, mutta eikö nämä niin kuin... Koska nyt ne äänet on kuitenkin, eikö ne ole annettu jo? Ei, ne ehdokkaat tuli vasta nyt. Miten ne äänet olisi annettu? Niin siis onko ne, meneekö tuomaristo siis niin, että se ensin itse koostaa ne ehdokkaat ja sitten ne äänestää? Mä en rehellisesti tiedä vittukaan. Mutta sen mä kyllä uskon, että ne niinku kokoo ne ja sitten ne päättää, että kuka ne voitti. Niin se voi olla kyllä.
Onko maailman tyhmin podi taas vittu, molemmat ihan vittu kujalla. Mut hei, tää on tietysti aito elämä, tää ei ole mikään vittu käsikirjoitus, tää on reality niinku Fish sanoo. Tää on reality, tästä, no ei mitään. Mut joo, ehkä me voidaan hypätä siitä eteenpäin, koska toi oli aika vähän tollanen selvä peli myös. Ainakin omaa silmää. Mut sit vuoden rap, se mistä me ehkä tiedetään jotain. Hei, mukamas. Vuoden rapista löytyi Sex Meini, Kosti, Ibe, Lauri Haaf, Jami Faltin ja Shorty. Hey, my brother. Oli pakko lähteä tänään DM, kun slaidausit. Mä oon niin ylpeä jästet. Ollaan saatu sitä väriä sinne. Joo, todellakin. Emma Kaalaa taas. Ja pakko aina antaa, jos tulee independentti, että se pääsee tonne asti, niin se on ihan sairas. Joo, toskin piti antaa niinku shoutouti silleen, että niinku just tota Jami Faltinkin silleen, että Haberin kanssa kahdestaan duunannut sitten niiden labeliin. Ja nyt on näinkin monessa silleen, kategoriassa ehdolla, niin voin sanoa, että toi on niinku pelkästään jo voitto itsessään. Että. Todellakin. Olisin, kun mä kattelin sitä Jamia. No sillähän albumi oli siellä albumista ykkösenä, mutta kun se sai sen kuuntelevyn vielä yli jossain huomenta Suomessa, niin siinä mä mietin sen, että huhuh. Joo, toi on kyllä. Actually, toi on mun se on made it. Joo, toi on mun mielestä hullua kyllä nykyään, että niinku jengi pääsi, tai silleen, että ennen et sä ois kuvitellutkaan, että sä avaat telkkari just seiskalta aamusta, vaan katot, niin siellä on just joku Shorty tai joku Jami Faltin vaan telkkarissa ja hommas niiden musasta, niin sit on silleen, damn, silleen, tuhu, ollaan päästy pitkälle. Ihan sikapitkälle. Very nice. Se on oikeasti jäänyt niin kuin miettiä sitä, että jos tavallaan me oltaisiin oltu vähän tätä nuorempaa sukupolvia, mietitty niitä artisteja, ketkä oli silloin male hypes, ketkä olisi tehnyt tällaisia juttuja, niin olisit eikin kuvitellut näkemässä Fisuun huomenta Suomessa. En helvetis. Jos se olisi mennyt sinne. Mä olisin toivonut, mutta se olisi voinut olla siinä sen ura heti, koska jos se päästä jokin live-telkariin, se olisi voinut tulla sinne jossain kylpytakis ja sitten se HN-liivi päällä, muistatko se? HN. Muistan. Jep. Ollut vielä koko ajan selkä siihen kameraan päin, varmasti näkyy. Niin ei. En usko, että ihan hyvä vaan, että ei jengi mennyt, mutta jep, siis Olen kummittanut tuon muistaa jostain niin? Mun mielestä. Eiks niin? Mä haluaisin sanoa, että I literally can't. En mäkään. Tämä on tällainen bisnessalaisuus, että musta tuntuu, että se on ihan hyvä, että se on haudattu niinku syvälle, että sitä ei niinku ottaa edes esille enää. Mutta muistatko ne, sillä oli ne parit tagit siinä, muistatko ne, sillä oli ne merkit siinä, muistatko? En ole ihan vaan, en salee muista. Voidaan biippaa tää kyllä Elias, sillä oli sellainen. Ai niin. Ja sitten, mä en muista mikä se toinen oli, mutta se oli joku ihan sairas juttu. Ja sitten ne tyyli soitti Fisulle vielä silleen, että joo, että sun on pakko ottaa toi pois. Ai niin, nyt mun muista, kun se oli, viipataan tääkin. Ei. Joo. Ihan sairas, huhu. Joo, tää jäbä oli menossa Blockfestiin ja ei päälavalle, vaan street stageille sen päällä, mutta onneksi saatiin revittyä se sen päällä pois. Aika jännä, ettei koskaan päätynyt huomenta Suomeen. Jep. Big shit. Big fish. Mut takas vuoden räppiin kyllä jo. Kyllä on kaiken kaikkiaan. Fiilan tätä kategoriaa kyllä ihan vitusti. Ehkä mun on pakko sanoa tuosta vuoden albumista, että se oli se vuoden kategoria. Tai kategoria, mistä mä en ottaisi ketään pois. En mä kyllä tästäkään vaihtaisi ketään. Ai niin, pakko sanoa yksi juttu tuonne vuoden tulokkaaseen. Mä olisin kyllä ehkä lisännyt Koreloni. Joo. Mä tiedän, että Emma Gaala ei ole valmis tollaiseen. Ja tiiäksä, jengi ei ole valmiit vielä näyttää, että on primetime TV. Sä soittaa mitään. Istu mun nenä päälle. Mutta silleen, että sen mä olisin lisännyt tuohon listaan, koska myös meidän pitää antaa niinku isompia mun mielestä shoutoutteja tällaisille niinku independent tekijöille. Näillä tyypeillä ei ole labeleita takan. Niin mä en tiedä, onko toi tulokaskategoriassa, mutta jaetaan siitä vielä hetki. Onko se niinku, kun siellä voisi olla mun mielestä vielä enemmän tulokastulokkaita, eikä niinku ihan sellaisia, ketkä on vaan niinku, koska ihan vaan senkin perusteella, mitä Hugo on mun mielestä tehnyt myös muutaman biisin. Niin, niin sekin mä mietin, että se tulee ensi vuonna. Se tulee ihan varmasti ensi vuonna. Jos se jatkaa samaa rataa, niin sen on pakko olla siellä ensi vuonna. Mutta sekin on niin, kun me juteltiin sen kanssa silloin Valkoisessa salissa, kun meillä on siis Kidihaasti sen kanssa, käykää katsoa ihmeessä, jotta on vielä tyypannut The Box-pessu. Niin siinkin, ja sitten kaikki, mitä se heitti sitä freestyliä siellä takana. Ei freestyliä, kun se laulosti sen biisin, mitä ei ollut siinä vaiheessa vielä julkaistu just. Sitten näki, että tämä on musikaalinen, tämä on ihan sairas, tulos isosti game. Ja jep. Montakohan päivää se on yhteensä ollut Spotify ykkösen siellä roikkuvassa Kostin kanssa, niin jep, mutta joo, kyllä tuonne
tai siis niin kuin jep, en mä tiedä, Karelonen olisi voinut lisää ainakin tonne ja mä en muista, oliko mulla joku muu mielessä, mutta iso shoutout sille, on ollut helvetin iso vuosi, independent shit, toi on aina paljon rankempaa ja hienompaa niin kuin tavallaan tehdä sitten itsenäisesti ja päästä noihin samoille leveleille kuin nämä kaikki muutkin. On todellakin, täällä on kuitenkin, kun katsoo näitä kaikki, niin täällä on suurimmalla osalla artistilla kuitenkin isot majorit, levyyhtiöt takana, jep, mikä tarkoittaa, että markkinointibudjetti on aivan eri, pääsee ihan eri sfääreihin, niin on kyllä ja vuoden räppistä mä ihmettelen sitä, että miten Kledosta ei heitetty tänne BC:n kanssa. Ai kuka? Kledosta, vuoden räppiin. Niin, niin, kyllä silloin vieläkin, en mä tiedä, silloin on jotenkin ollut mun mielestä sellainen, sillä on aina hyvä meininki, mutta tota, sitten kyllä tässä näillä listalla tyypeillä, niin kyllä näillä on ehkä ollut jotenkin sille hitusen ehkä isompi. Tai jotenkin silleen, ainakin omasta mielestä, just Sex Main. Varmaan siinä viime vuoden jaksossa joku puhuttiin vähän sitä Emma Galaa raatipaskaa, niin siinä me mainittiin just Sex Mainin, ja sitten niin kyllä se on vetänyt periaatteessa isommaksi, että niin kuin kaikki noi NS-keikat on ainakin somen mukaan sold out, ja tehdään hallin juttuun nyt, ja näin edespäin, niin kyllä se on big shit. Ja sitten tota, muutenkin tollainen, se on aina hyvä yhdistelmä olla, tiedätkö sä, sellainen light skin brother, mutta sitten Kuopiosta vielä silleen, että silleen, että jos sä oot light skin studist, niin sä, Kuopiosta vielä, sä puhut sellaista vähän murret, tiiäksä. Sä oot sellainen tosi humble guy ja kaikkea, niin Raatikin kattoo sun. Niin, jep, silleen, jep, koko Suomi kattoo sitä ja se on silleen, se on tota, leija juttu. Niin tota, kyllä mä sen tänne approvaan, Kostil ollut edelleen helvetin kova vuosi yrittää tuoda, tai en mä tiedä, sillä on ollut hyvä vuosi. Mut sitten kyllä mä sanoisin, että jos jollekin näistä pitäisi antaa, niin kyllä se sinne Sex Mainille menisi. Veikkaa, että tämä on kyllä Iben tai Sex Mainin. Mulla on jotenkin, mulla olisi vaikea kuvitella, että Ibe jäisi nyt ilman palkintoa. Niin kuin, jos, mä veikkaan, että jos ei se ole kääriä siellä vuoden artistista, niin se on Ibe. Ja jos ei se ole tos Sex Main, niin sitten se on Ibe. Mutta kyllä mä veikkaan, että vuoden rap silti. Mä veikkaan, että Raati kyllä tulee silti valitsemaan sen Iben. Se on tiukkaa varmaan Sex Mainin kanssa. Shout out Sex Mainille kaikista, mitä oot tehnyt todellakin ansaita, siis yhtä lailla sen. Mutta kyllä mä veikkaan jotenkin silti, että Ibe on enemmän se jotenkin vielä koko kansan artisti, mikä napataan sille. Musta tuntuu, että sen niin kuin... Kai nyt. If you know what I mean, kai nyt. Tää menee, että niin. Mutta sä veikkaat Sex Mainin. Joo, mä veikkaan Sex Mainin. Voidaan katsoa siitä tota, milloin se olikaan maaliskuussa, kun nämä varmaan... Joo, ja kun me enää muistettaisiin, että se olisi mitään siinä vaiheessa, veli. Ei vitus. It's all gone. It's all gone. Mutta shoutout kaikille, ketkä on kyllä päässyt. Joo. On sika kova vuoden rap-kategoria tänä vuonna. Kaikki, ketä on tässä basis, niin approvaa. Joo. Ansaat se ei voisi heittää. Sille rehellisesti. Ei voisi heittää. Niin, missä on se yksi, että me voitaisiin olla ränttää oikein kunnolla? Tämä, on niin kuin, tämä alkaa mennä semi-tylsäksi tämä meidän kategoria. Joo, Emma Gaala. Mulla ei ole tiedä, että se yhtään semmoista. Emma Gaala on tiedä, että se nostanut niitä tasoja. Ne on varmaan kuunnellut Laudin podcastiin. Ne on ollut silleen, että fuck. How can we change things? Se olisi vitun läppä, että sitten kun julkaistaan se tuomaristo sieltä kokonaan, niin sitten se näkyisi äijän nimi. After niin. All this time. Se oli se paljastus oikeasti. Ja se onkin meidän tämän jakson, tiedätkö, nimi, että me ollaan oikeasti se Emma Gaala raati. The real raati. Me mietin, että jakson nimi kyllä on pakko olla ehkä joku sellainen, että me saatiin tiiä, se Emma Gaalan tota, nämä voittajat, tiiä, me saatiin joku lappu, tiiä, häkätty tai jotain. Joo, me olisi pitänyt unohtaa tämä puhelimet ja avaa semmoiset kirjekuoreista, niin. Vaan ne kaikki olisi ollut paljon leijampi. Mutta ei meillä ole aikaa vittu, me juostaa tänne vittu studiolle vaan. Tämä julkaistiin tänään, saa just sen screenshotin tänne jengi. Mutta joo, voidaan sitten jatkaa varmaan. Ja tota, sitten on se vuoden tuottaja ja tästä tota, mä olin vähän yllättynyt ja haluatko sanoa tämän ensimmäisen nimen nyt? Niin tota, BM. Joo. Et mä en kuse enää uudestaan, mutta joo. Joo, hän. Siitä mä olin yllättynyt, koska, tai sille, miksi mä en ole yllättynyt, mutta tota, en tiennyt, että hän siis tuottaa myös musiikkia. Niin tota, shout out. Ja sitten tietenkin Dani Tello. Shout out. Jep. Ei, Salah. OG Homeboy. Big shout out. Jonas Olsson. Kiro. Ja Los Rollos. Pollos Hermanos. Kyllä niin vuosi vuodelta mä toivon siis sitä, että MDS voittaisi sen palkinnon nyt pikkuhiljaa täällä, mutta tänä vuonna se oli, se oli nyt kieltänyt varmaan, että silleen, että älkäs mainitko mun nimeä enää. Jepa, speed on you. Joo, älä... Mä hakee sen Grammin, you can do what the fuck you want tässä vaiheessa. Mutta joo, olin mä silleen, en mä se ole yllättynyt enää, mutta tota, ei sieltä tule ikin mitään, niin ihan sama. Et mä tiedän nyt, kellä tämä menee. Tämä menee tuolle Jonas Olssonille. Se on tota, varmasti
helvetin hyvä tuottaja. Ja niin kuin mä sanoin, meidän korvat on vaan, tiedätkö, aika lailla meidän jutuille. Tietenkin me kuunnellaan paljon erilaista musiikkia ja kaikkea, mutta se on mennyt aika monta kertaa tuolla Joonas Olssonille, jos mä oikein muistan. Ja se tuottaa just tällaisia tosi niin Suomi-hittejä ja kaikki niin tosi isoja bängereit Suomessa, radiojuttuja ja kaikkea. Mutta sitten mä haluaisin antaa sen kyllä niin Salelle, Salahille tai sitten Danille. Ja siis ihan pelkästään sen takia just Dani tehnyt vitusti juttuja ulkomaille, tehnyt Suomessa. Siis silloin joka viikko tyli IGS, sä voit nähdä, kun sä, jos seuraat sitä, niin vittu, aina jengi nykyään postaa ja tuottajat niin kuin silleen, että joo, numero 1, 3, 5, 4, 7, 100, 100, silleen, että yhtäkkiä sulla on listalla, jossa top 50 joku vittu 15 sun tuottama biisiin, niin joo. Silleen, bro! Se on ihan sairas. Mitä helvettiä? Jättäkää muillekin jotain, silleen, että toi on ihan sairas. Ja sitten niin Salahinkaan on sama juttu silleen, että niin kuin, ihan helvetin monen kanssa tehnyt duunia. No miettii, että Kledos, Ibe, Aisakeli, siis Jami Fatti, Shori, nämä kaikki mainitsivat. Miksei turistia muuten mainitettaisi? Come on. Koska musta tuntuu, että meilläkin vieraat, kun on ollut täällä, niin ne on hehkuttanut sitä, että kuka on se äijä, niin se on kyllä Salahalla on. Tänä vuonna ehdottomasti. Joo. Niin kyllä mä haluaisin antaa ne niille, noin palkinnot, mutta pahasti veikkaa, että se menee Joonas Olssonille. Tai sitten ehkä Jackalle jopa tälle ensimmäiselle Beemille. Joo. No, mä veikkaan, että se on Sale Beem. Mulla on jotenkin semmoinen fiilis, että tämä vuosi tulee taas olemaan sen yksi voitokas vuosi. Tämä tulee olemaan vielä jotenkin kirsikkaan kakun päälle, että se tulee nappaa vuoden artistia ja vuoden albumia näiden palkintojen päälle. Se ottaa niin, kyllä tämä voi olla Kääriä ja sen battle, koska ne on myös postailut, että se vähän cryptic photos, että se IG sen aina kahdestaan. Ja... Ai niin. Hei, ehkä me kräkättiin koodin nyt. Tästä tulee taas, ja oli saanut sen kirjekuoreen. Tästä tulee Suomi Juusto bileet taas kerran. Mä veikkaan, että aika moni jää nuolle näppeen ja voi olla, että tulee tuollainen täyskaato noilta kahdelta, mutta... Joo, mutta siitä Raadille kyllä shoutout, että Salah on esimerkiksi nostettu tänne, koska todellakin se ansaitsee se. Isosti. Mutta mä en tiedä, että kuinka niin kuin monelle jollekin radiosoitosta vastaavalle se on esimerkiksi ollut tuttu nimittäin vuoden aikana, mutta kyllä on ollut sen verran isoja biisejä, että ei ole enää olla huomaamatta. Jep. Ja sitten niin, mä veikkaan joo. Shoutout kaikille teille tuottajille, jotka olette siellä ja... Te tuotte hyvää esimerkkiä näille muille tuottajille, jotka vieläkin grindaa himassa sillä FL-studiolla, laulaa siihen sukkamikkiin. Te olette iso esikuva niille, niin keep pushing, keep doing you, keep doing you. Mutta kyllä mun mielestä jossain vaiheessa pitää antaa sellainen niinku tunnustus myös sille, että kun jengi tekee tietysti ulkomaille tosi paljon musiikkia. Ja silleen... Se ei oikein ikinä muista jotenkin painanut täällä Suomi-kategorioissa niin yhtään. No MDSn kanssa on jotenkin nähty jo vuosi toisensa jälkeen. Ei, ihan sama, mitä tapahtuu Jenkeissä ja mitä tapahtuu ulkomailla. Ei silti. Yep. Still. Still. Ja sitten ehkä, en tiedä onko tämä tai vuoden artisti niin kuin sellainen halutuin palkinto periaatteessa, mutta vuoden biisi. Shortin Pariisi kevät feat Joalin. Bang bang. Kuuman ylivoimainen. Bang bang. Kääriän cha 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 Ibe Blondina. Haluatko sanoa seuraavaa? Beemi Halavi Uusi Virta viimeinen tanssi. Yes. Ja sitten oli Viivi ja Robin Pakkaleenin Ihana kipu -kappale. No. Mut niin, kyllä joo. Jos, niin, onko tässä jos, mitään? Ei, onko tässä siis... mitään niin kuin, minä tahansa muun vuonna, niin varsin kevät tai kuuma ylivoima, niin olisi ihan varmasti voittanut sen, mutta... Ei tämä sen... on semmoinen kategoria, missä musta tuntuu, että Kääriältä ei voida kieltää sitä, ei vaan palkintoa. Ei, ei niin, sitä ei vaan voida viedä sille ei pois. Vitus. Siis mä, joo, se on Kääriä. Se pitäisi olla semmoinen Emma Gaala kokoinen patsas, mikä sille roudataan sinne lavalle. Ja koko Suomen musa-ala kiittää sitä, että kiitos. Jep. Kiitos, että veit meidät taas pitkästä aikaa kansainväliseksi. Kyllä. Ja siis niin, mä sanoisin, että Kääriä voittaa tietenkin. Ja sitten Kuuma olisi kyllä varmaan kakkosen, koska se on ollut, niinku, musta tuntuu, että se on ehkä radioitten niinku soitetuin biisi tältä vuodelta. Niin silleen big shout out kaikille pienemmille tekijöille ja rap-musiikkoille ja kaikille tällaisille, että olette niinku oikeasti ehdolla tuolla. Ja niinku kaikille teille, mutta se on vaan valitettavaa, että kun sut heitetään Harambeekaan häkkiin, niin vaan toinen kävelee ulos ja se ei ole välttämättä sinä. Harambeella on vihreä bolero päällä tänä vuonna. Jep. Mutta niin, kyllä tämä on mun mielestä ehkä sellainen, niinku, toi on ihan selvä peli, selvä homma. Joo. Ja sitten ehkä voitaisiin vielä tähän viimeiseksi just käydä tällainen, mihin meillä on niinku ehkä jotain niinku tietoa tai sanavalmiutta, että ei ole mikään vuoden jatsi tai vuoden metalli, mutta vuoden pop. Ja sieltä löytyy Alma, Isaac Elliot, Ani, B,
B. ja kuuma. Hyvin toimii tämä nykyään tämä aivotyöskentely. Näytän vaan tuo käsimerkki. Joo, mutta kyllä mä sanoisin, että jos Laudi saisi, no en mä tiedä, kyllä on tässä myös. siis iso shoutout Anille, että on siellä. Joo, siis hyvää musaa. Niin, siis, I would love to see that. Joo, toi mun piti kyllä sanoa, että siis jos Laudi oikeasti saisi antaa palkinnon, niin kyllä se menisi suoraan Anille. Ani on silleen mun mielestä semmoinen pop-tähti, mihin Suomi ei ole valmis vielä. Niin on. Se tekee, se kirjoittaa, tuottaa. Se kirjoittaa kaikkea ja sitten sen musa kuulostaa niin ulkomaalaiselta ollakseen kotimaista, mikä on aina musta semmoinen jotenkin hyvä merkki siitä, että täälläkin osataan tehdä tietynlaista poppia. Ani on semmoinen tyyppi, joka on jotenkin muistuttanut taas sitä, että myös se kotimainen musa voi olla tällaista kaiken sen kanssa. Mutta sitten sun pitää muistaa ne suomalaisten vaaleat korvat silleen, että tiiäksä, ne ei ole vielä valmiit tuollaiseen. ne ei pysty välttämättä yhtyä suhun niin hyvin, mutta sitten kun tiiäksä, siellä on, ei sille voi mitään, se on, tiiäksä, it's rule of life, it's rule of life. Mutta kyllä mä veikkaan, että tämä menee tuolle BMille. BMi tai kuuma. Yes. No joo. Kato, meni oikein. Yes. Herra Jumala. Sanoin sen vähän tuolle ujasta. Joo. Mutta BMille tai kuumalle mä veikkaan, että tämä menee. Ja, niin, aika selvä homma. Aika selvä. Mutta iso shoutout Emma Gaalalle, että on vähän tuolle jotenkin, jotain ne on tehnyt tuossa silleen, mikä mun... No kuunnellut Laudia selvästi viimeisen vuoden ajan. Joku siellä on saanut. Kuka siellä tuomaristossa teistä on ollut? Kenet sinne on päästetty? Mutta joku on mennyt sinne klangille nyt ja näyttänyt, että this is what we gotta do. Ja sitten mä haluan antaa tällaisia niinku, off the records, tietysti, tällaisia Laudin palkintoja. Ja tämä oli tällainen kategoria, missä mä en voinut valita vaan yhtä voittajaa, mutta mä halusin palkita kaikki tälleen nimellisesti sanomalla. Vuoden TikTok-aivomadot, mitkä on jäänyt mun päähän, ainakin tästä viimeiseltä 3-4 kuukaudelta. niin kuin mä sanoin jo alussa, mä en välttämättä muista sitä sun biisiä joskus tammikuussa. Mutta nämä mä ainakin muistan. Jos koira heti ekan. Koira heti ekan. No niin, shout out. Koiralle shout out. mä rakastan oikeasti siis välillä, kun tiedät sä, tulee niin outo olo nykyään, kun sä välillä just vittu, sä kävelet vaan jonnekin tai teet jotain ruokaa tai jotain. Sitten sulle tulee nyt yhtäkkiä sellainen niinku... Ihan kuin löysi joku sähköpiikki sun selkää, ja sit sä alat yhtäkkiä vaan laulaa silleen, en palkoa latijalle, koska en oo koira. Sitten sun muija kattoo sulle, sit vaan silleen, mä en tiedä, mistä toi tuli. Yeah. Silleen, että tollasia ihme inceptioneita nykyään, tiiäks, että I love them, pretty much. Koko vuoden ensin heitänyt täällä TikTok-biisiä, ja kun tulee aika palkita, niin on pakko antaa flowers, pakko antaa flowers. Ja tietenkin pakko antaa Opan, Bonafide, Hustla, helvetin kova, aivomato. Pariisin kevät. Mm-hmm. Kaikki laulaa siis koko kesän. Joo. Kesän 2023 The Beasy. Ihan sairas. Iben Blondina tietenkin. Mun mielestä näitäkin pitäisi palkita jotenkin silleen, että sä pitäisi alkaa antaa jotain kuukauden, tietsä, siinä. Pitu, mikä se on, niin kuukauden työntekijä, mutta sellainen kuukauden hit song. Joo, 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 joo. Ai jo tekisi se. This month in my ear. Joo, ja sitten Davia Joalini Silkki. Helveti hullu. Turisti ja Iben kiireinen nainen. Big shout out. Sitten oli toi... Tämä on kyllä hyvä, kun ei mainitsi. Nämä on kaikki oikeasti joku viimeisen 4 kuukauden. Niin on. Okei, Pariisin kevät ja kesä, mutta kaikki muut on kyllä tullut just tänä syksyn. Mitä me kuunneltiin alkuvuodesta, jengi? Mitä pistäkää kommentteihin. Pistäkää kommentteihin. Olisi meillä mitään muuta kuin kääriä, cha-cha-cha, tiedät sä koko ensimmäiset puoli vuotta tästä maasta. Ja sitten tietenkin kertoimia vastaava, Jami Faltin, Ghetto Love ja sitten VJ:n vastustaa. Veikkaan, että nämä kaikki varmaan viimeisessä puolen vuoden sisältä, mutta shout out. Se oli big shout out. Vuosi, mutta joo. Hell of a good list. Oli. Täytyy myötää. Vieläkö soi korvis? Kaikki. Siis kaikki, kun mä luettelin nämä biisit, niin mä yhtäkkiä menin hemo transsiin. Joo, mä mietitkö tuossa jossain vaiheessa, kun luettelin biisin, mä mietin, sanoit sä jossain kohtaa niiden biisin nimet jopa silleen vähän rytmisiä. Ehkä. Joo. Pariisi, shout out Shori. Pariisi kevät. Ehkä se tuli siellä. Ehkä se tuli siellä. Ai vittu. Niin miten sulla oli joku oma tällainen, vähän näitä niinku out of musa, tietsä, gameista tällaisia niinku ihan... Joo, no osa musa-gameen kyllä vahvasti liittyviä, mutta kuitenkin tietysti, jos me puhutaan Laudi Gaalasta, niin me ei voida olla täällä vaan tuomitsemassa sitä, että mitä Emma Gaalassa on näitä palkintoja, vaan mä aloin miettiä, että mitä kaikkea tähän vuoden oikeasti liittyy. Esimerkiksi, että mikä olisi vuoden isoin flex, mitä vuodesta 2023 jengille muistaa oikeasti. Isoin flex. Koska mä lähtisin niinku miettimään... Onko nämäkin taas kaikki loppuvuoden juttu? Ehkä pitää koettaa palaa sinne alkuvuoteen ja miettiä. Vuoden isoin flex on mun mielestä yksi niistä ehdottomasti ollut se, miten Kääri on ottanut koko väärin itselleen se haltuun. Se, miten Suomi ei mun mielestä ikinä ollut mitenkään
Kato, nyt me joutuu vihreäsi pukeutumaan. Kääriä tulee tänne, tiedätkö, valtaa kaikki muutkin kategoriat kuin musakin. Mutta se on läppä, koska mullakin on näissä jossain jutuissa niinku kääriä, koska se on ollut periaatteessa. Mutta kyllä toi on helvetin iso flex. Ja sitten mulla oli kyllä tällainen vähän darkimpi huumorijuttu. Oh dear. Oh dear. No niin, editoja on taas valmiin. Yep. Klik, klik. Mut tää on vähän niinku tällainen, että se isoin flex tältä vuodelta oli mun mielestä se sukellusvene-keissi. Muistatko se? Siis se, kun ne meni sinne Titanicin jonnekin hyllylle. Koska, tiedätkö, siellä oli pelkästään rikkaat ihmisiä, ja rikkaat ihmiset menee vaan, tiedätkö, jollain vitun submarinilla, katso Titanicia. Mm-hmm. Niin kyllä toi on semi-flex-juttu. On se. Silleen rehellisesti. Jep, se oli surullinen. Se oli, oli virus traaginen, surullinen, paska flex. Mm. Mutta jotkut flexit on, tiedätkö se... Biggest flex of the year mun mielestä ehkä sellainen, etteikö se? Joo, jengi puhuu. Ain't nobody gonna do that jengi puhuu siitä silloin, että kun Klenos laittoi se snippetin pihalle siitä Killzone-biisit, kun se istuu sen Porsche-konepelille ja ajoi jotain Itäväylää pitkin. Mm. Niin, ei vitus. Tää on, kun sä tienaat jotain 10 000 tai 100 000 vuodessa. Joo, bro. Ei, sit kun sulla on miljoonia, sulla on sukellus, oma pieni sukellusvene. Meet katsoa Titanicia. Aika oikeesti aika. Meet katsoa Titanicia, ettei skaloi. Motherfuckers. Oi on kyllä, koska toi on, kyllä mä myönnän, se olisi sairas fiilis. Äijä soittaisi mulle sunnuntai aamu, bro, mitä sä oot tekee? No ei, mitään ihmeä, sillä lailla himas vaan, joo. Mulla olisi sukellusvene, lähdetään katsoa Titanicia. Juu. Siis, niin kun mä en vaan ymmärrä, että kuinka paljon massia sulla pitää olla. Ja niin kun, liikaa. Mitä kaikkea liikaa, sä oot tehnyt? Mikä ei tunnu enää miltään siinä vaiheessa. Sä oot tehnyt elämässä kaiken näköjään silleen, että vittu, lähdetäänkö katsoa? Mä en niin kuin, en ymmärrä. Mutta mun mielestä se on ehkä tällainen vuoden flex. Se kyllä tulee kansainvälisen taso, joo. Mä palaan näihin suomalaisiin ihan pieniin pennosiin, koska mä olisin laittanut kans Kledoksen chainiin sinne, koska musta tuntuu, että mistään ei puhuttu niin paljon kuin siitä. Ei se ole mikään sukellusvene. Niin. Oho. Tuollaisia saat kaupasta, kun sulla on vähän enemmänkin rahaa, sen kun vaan kävelet sinne. Ei niin. No sit se ei varmaan vaikuta yhtään myöskään IBE 50 000 keikkaa. Oho. Mä veitän liian globaaliksi. Niin, mä sanoin sulle, että mä olen miettinyt vähän diipistä. Niin sä itse asiassa mainitsit kyllä, joo. Okei. Mutta joo, en mä, muit mä oikein keksinyt. Mä keksin vaan ton, ja mä olin, että okei, case closed. Joo, no ei mikään tule ylittää tota enää missään vaiheessa. Jep, mutta on noin ihan hyvin flexeä kyllä noin ihan tuollaisella suomalaisella skaalalla toi 50K chaini, allegedly, ja 50K keikka, allegedly. No ei, siitä on nähty se sopimus niin. Mukamassa. Jep, mut niin. Oli se mun mielestä vaan, jos sä vedät yhden keikan vuodessa, saat siitä sen 50K ja saat silti striimatuin artisti koko vuonna, niin kyllä se oli mun mielestä vitu. Niin. Mä haluan antaa semmoinen honorable mention myös Osmonautille, joka sanoi, että se oli Kledoksen tourilla kaatamassa vaan lavalta jotain vodkaa ihmisten suuhun. Toi oli kyllä ehkä se joo. Se on vuoden iso yksi. Joo, toi oli kyllä yksi vuoden iso flexi. Mites sanokaa, kaato vaan bämien suuhun joo. jotain vodkaa tai jotain. Kyllä toi on yksi vuoden iso flexi. Ja ollut muuten, jos et ole käynyt tsekkaa vielä, niin käykää tsekkaa Osmonautin kiertoa, että Kledoksen kanssa oli ihan helvetin viihdyttävää puuhaa. Olen katsonut ne kaikki jaksot oikeastaan. Jep. Mutta joo, kyllä mä sanoisin, että tossa on aika hyvin vuoden flexei. Mm-hmm. Ei nyt ainakaan itsellä tule mieleen muuta. Joo. Mitään darkimpaa ei varmaan löydy. Joo, no ei tähän hätää. Mä koitin aivoja alkaa raksuttaa, mietin, että ei. That's it. Jep, ei tähän hätää. Kivat keikat ja ketjut kaulaan, mutta teille. You ain't got that submarine. No. Ei. No mitäs muuta siellä oli vielä? Lähtee tuonne vuoden toiseen päähän, vuoden syyhkyt, 2023. Mm. Koska mun on pakko kyllä niin kuin, safkan hinta heittämällä. Mä en tiedä, että onko sulla taas joku vielä darkimpi siellä. Mä en tiedä, mihin sulta ei lähtenyt kanssa. Mm. Mutta herra jumala, mistään muusta. Suomalaiset on jauhannut tänä vuonna safkan hinnasta enemmän kuin ne on jauhannut säästä. Mikä tarkoittaa sitä, että on ollut pakko olla iso puheenaihe. Yep. Enemmän kuin sitä, että ulkona on kylmä ja ulkona on pimeä. Niin vituttaa se mennä sinne ruokakauppaan. Mm-hmm. Ja baari-illatkin aloitetaan silleen, että tiedätkö, mä kävin eilen siihen sittarista taas. Kaksi kassia ruokaa ja box. 150 € sinne. Yep. Ja musta tuntuu jopa niin kuin, on semmoinen ongelma, mikä jotenkin
ihana suomalainen, että musta tuntuu, että jopa isotuloiset niin kuin valittaa tästä aiheesta. Tiedätkö, että vaikka on ihmisiä, jotka tienaisi lääkärin palkkoja, niin silti niitä vituttaa maksaa siitä hunajamarinoidusta kanafille suikalle paketista vaan enemmän, kun on joutunut ennen maksamaan. Kai nyt, kun ne ei pysty kiertelemään niitä niin kuin jotain veroja, niin te on pakko maksaa ne samat hinnat, miten me maksetaan siitä vitun hunajamarinoidusta kanasta. Mutta joo, siis kyllä toi on kyllä yksi vuoden iso syyhky, ja syyhkymmäksi vaan menee koko ajan. Et terveiset sinne kaikille K-kauppiaille, nykypäivän mafiapojat nostelee siellä hintoja. Tämäkin oli kyllä yksi vuoden syyhki, nyt tuli vasta mieleen, mutta se Macaroni Gate. Mä en tiedä, olit se niin se, kun sitä makaroni oli loppu kaikkialta. Joo, ja sitten, mä en muista mikä selitys oli jotain, että oli löytynyt jotain metallin palo jostain. Mutta mä olin silleen, että what? Vuosi sitten puhuttiin siitä, että kun nyt on Ukrainan sota käynnissä, että kohta ne viljavarat alkaa väheneen, niin mä olin, että wait a minute. There's something fishy in this shit. Mutta siis sekin oli yksi vuoden syyhky. On. Makaroni on ihmisen perusoikeus. No, tämä liittyy kuitenkin hyvin sinne safkahintaan, tiedät sä. Mä vannoin, että jos 100 000 paketista vähän jotain jämämetallia, niin we cool with it. Sille, anna mitä vaan muutkin se halvi pasta mulle, anyway. Mitä kaikkea muutkin paskaa te syödätte meille sille salaa? Puolet ruoasta, mitä mä syön, on vaan pelkkää E-koodia. Joo, älä. Mikromuovit sieltä. Fuck joku metallin pala sinne tänne. Päästi nopeammin eroon musta, kun piste pari metallipalaa sinne potkimaan. Sitten mun on pakko antaa kyllä kans yksi, mikä tälleen suuren vapun rakastaja, ne on kyllä satuttanut mun sielua. Ootko sä tsiigannut tai seurannut sitä Mantan patsaskeissiä sen jälkeen, kun se lähti sinne restauroitavaksi tai kunnostettavaksi? Joo, no sitten se tilanne, että kun sehän koitetaan nyt sitä varten, että kun tulee Slätkän MM-kultaa tai tulee vappu tai tulee Euroviisuvoitto, niin nehän suunnittelee, että miten ne aikoo aitaa sen patsaan. Eikö se on eikö nyt aidattu aina, kun se on? Eikö tänä vuonkin aidattu? Oliko se tänä vuonna? Ehtikö se edes olla, kun se on nyt remontissa koko patsa? Niin, okay. Repinyt sen patsaan sieltä kokonaan pois ja roudannut muualle. Ja nyt se tuore idea vissi on siihen, että ne alkoi rakentaa jotkut puuseinät siihen itse patsaan ympärille sit siinä vaiheessa, kun Suomi voittaa jotain. Mutta se eka vaihtoehto oli se, että siihen laskettaisiin semmoinen rautahäkki siihen ympärille. Ja mä niin kuin, se on nyt pieni ilon momenttia suomalaisille, kun me lähdetään sinne torille. Ollaan pitkä, kylmä talvi saavutettu sinne jonnekin päätepisteeseen. Viimein tulee se yksi valopilkahdus Lätkän MM-kisat, missä ei me voitetaan. Mä tiedän, että äijällä on henkilökohtaisesti vihaa sitä finaaliin. Ei tietää, mikä mun vastaus tulee olemaan ihan just. Anna vaan jatka vaan. Jatka vielä hetki. Mä lataan sitä. Tiiu lataa se sukellusvene tuolla. Ei, mä lataan tämän niin kameaamehaa. Mulla on orasi päältä näin Goku kunniaksi. Mä lataan tämän. Mutta oikeasti. Meillä Suomessa meillä ei löydy niitä juhlia, missä kansa lähtee isosti yhdessä sinne kadulle. Niin sit kun meillä on se yksi paikka, meillä on se yksi patsas siellä, niin sit Tiiu tulee ja pilaa kaiken. Sounds like a white man's problem to me. Rehellisesti. Mä ymmärrän. Kukaan muu samaistu tähän kuin meikäläinen, mutta vittu, kun multa viedään vapujuhlinnasta jotain pois, niin I'm gonna be mad. Milloin mä oon ollut sun kanssa vappuun, jos sai Manta patsaa? Milloin te olette ikinä ollut mukaan vappuun aaton missään muualla kuin meitsin kämpässä? Niin. Kukaan muu ei jaksa lähteä mihinkään ulos bilettämään. Jep. Jäädään vaan jäädä mieluummin tänne teille sisälle. Täällä on kiva ja lämmin. Jäädään nyt tänne. Hattoista Stadiseen kaaminen. Jengi vittu kiles joku patsaan takia vittu. Viekää se! Burn it! Ajakaa se vaan murskaksi ja rakentakaa terassi siihen tilalle, niin kaikki on tyytyväisiä. Mä käyn itse kohta vandalisoimassa se vittu. Mä oon silleen, että mä en pysty enää kuuntelemaan. Janne on surullinen koko ajan. Mun pakko räjättää tätä vitun patsaa sinne oikeasti. Mutta joo, siis kyllä mä hiffaan ja siis Ei sun tarvii valehdella. Kyllä mä hiffaan. Ei, mä yritän, tietysti, mä oon semmonen, että mä yritän astua tietysti toisen kenkiin välillä, mut sit mä menen väliin. Kengät oli liian valkoiset. Niin, kengät oli vähän liian isot tai jotain, että ne ei natsannut, mutta siis kyllä mä periaatteessa ymmärrän teidän murheet ja ongelmat, mut. You're white. Fuck that shit, man. Take that shit away. Pois. Mutta siis mitä ne kelas tehdä? Siis häkittää sen vai mitä? Joo, ne häkittää sen koko patsaa. No toihan olisi vitu hieno. Mun mielestä olisi hauska katsoa, kun kaikki valkerit yrittää koskea sitä patsaa siellä kaltereiden välissä. Kiipeä se yli kuin jossain Walking Deadissä on zombilaa. Kuka aika koskee siihen? It's giving magical powers. Mutta siis kyllähän se nyt on vähän näästi jotenkin. Aikuiset miehet siellä varsinkin Suomen kultavoiton jälkeen hyppii siihen kusiseen veteen ja sitten kyllä me voidaan mennä sinne torille vaan viettää hauskaa aikaa ja antaa kaikkien nauttia siitä hauskasta ajasta, mutta ei.
vittu, hypitää sinne kusiseen, vittu, lätäkköön. Kiivetään sen päälle, vittu, joku +2 astetta jengi on siellä, vittu, boksereissa vaan. Munakukkelit, vittu, heiluu vaan, Time for lives. Jep. Vuoden koko. Yeah. Ehkä toi, en mä tiedä, onko se vuoden syykki, toi mun mielestä vuoden highlights. Vuoden iso shoutout, viekää se synnin pesä pois tästä kaupungista, niin kenenkään ei tarvii enää ikinä mennä uimaan sinne. Fuck that shit. Mutta kyllä mä heittäisin tuonne, mulla oli itselle, ei ollut nyt tällä kertaa niin darkeja juttuja, mutta vuoden syykyt oli ekana listalla, ekana listalla oli kaikki mun hävityt betit, tietenkin. Mä oon voittanut tänä vuonna ehkä joku 5 kertaa. Niin kuin. Ollut aika pitkä vuosi, bro. On ollut, kyllä. Siis. Okay, mikä urheilu on jo kussut kaikkea eniten? No varmasti se NBA. Mä luulen, että mä oon hyvä niin kuin tietäjä, mutta sit mä oon aina sellainen satana. Niin kuin, mä en tiedä, miksi mä en ole ikinä tajunnut tätäkään. Siis aina pienen on sanottu, mummi on sanonut sulle, että ahneella on paskainen loppu. Sitten mä aina mietin, kun mä heitän sitä bettiä, ja siinä on jo valmiiksi joku 2 kohdet. Mä sille, että, jos mä lisään joku 5, niin sille, että, mä voin voittaa joku 15G. Sille, että, mä oon ihan tyhmä ihminen. Mutta sanoisin, että NBA:hin mennyt kyllä eniten massiin ja varmaan UFC:hen. Ne on sellaisia mukavia rahan imijöitä, just varsinkin UFC. Joka matsi se hyvä femma beti. UFC on se pahin. Sä saat 4/5 oikein ja sit sulla on se 1 varma jäljellä siellä lopussa ja sit tapahtuu jotain se kolmannen erä. Aina. Uppercut. Aina. Siis, ja jep, kaikki noin. Ja sitten, tää oli mun mielestä ihan hyvä. Twitteristä tuli X. Joo. Hyi helvetti. Se on niinku, kun se on ollut vaan tun useless. Kun sä ihan siis sä katot vaikka Hesaria tai sä katot vaikka oikeasti New York Timesiakin, niin kaikissa kai kirjoitetaan vielä se, että kun ne puhuu siitä X:stä, ne puhuu aina X ja sitten siellä on suluis entinen Twitter. Joo. Eli kaikki puhuu edelleen Twitteristä. Joo. Se nothing's changed. Ei tullut yhtään mitään. Sitten sekin just kun vittu. Just yrittänyt näyttää väli tai lähettänyt joku linkki tolle jollekin, tai sitten yrittänyt näyttää jollekin mimmille jotain, tiedätkö sä, uutista jostain, tiedätkö silleen, että sitten se osoite on joku x.com. Sitten jengit, se näyttää vitus sussilta. Mä oon silleen, että mä haluan avata tuosta linkkiä, mikä vitun x-videosta. Ja ne x'd you. Silleen, että ei, bro, yep. Bro. Yep. Ja kun mullakin tulee just väliin just joku lähettää just joku tweetin tai joku, sit katsot eka, se on vaan niinku x, sit silleen, vittu savaa tota, että mitä helvettiin, mutta mä en tiedä, mitä se Elon Musk power trippailee, että pitää oikeasti vaihtaa, niin kuin, vaihtaa tota nimeä. Ja sitten yksi vuoden syyhkyystä myös oli The Idol-ohjelma, The Weeknd'in. Hyvä, okei. Palkinnot esille, joo. Hyi saatana. Ihan suomeksi sanottu. Se oli turha. Se oli ihan helvetin turha. Siis mä en kattonut sitä itse kyllä kuin ihan pari jaksoa, mutta katsoiko joku sitä kokonaan? Toivon mukaan ei, ellei se katsoa sitä ihan parodian mielessä silleen. Mm-hmm. Kyllä ne ekat jutut oli, ne oli hauska katsoa silleen, jos sä osaat nauraa ja sua ei niinku ala ärsyttää. Mutta oli niinku todella huono, ala-arvoinen ohjelma, niin sanotusti. That's a lot to say. Yeah. Ala-arvoinen ohjelma. Ja tästä mä en tiedä hirveästi, mutta sit mietin, että vuodessa yhkyy myös Jada Pinkett Smithin kirja, missä teki Will Smithistä taas vittu. Jotain ihmepaljastuksia, niin kyllä toi menee ehkä vuoden syyhkylistalle. Se menee ihan heittämään sinne listalle. Tämä on kyllä ollut oikeasti. Toivoisin, että ensi vuosi olisi Will Smithille semmoinen pieni can catch a break, vähän vetää happea. Ei tulisi koko ajan läppiä siitä, kuinka sä näet, kuinka sun lapset on jakanut kirjeet somessa. Yeah. Silleen kirjoittanut Tupacille ne kirjeet toivoen, että se olisi niiden faija. Eikä Will. Sille mitä vielä, vittu, viekää sen kassit ja vittu dikki vaan suoraan. Ja... Take everything. Lähettäkää se vittu suoraan. Vittu. Pistäkää ne rippu sinne. King's Landing. Pistäkää ne rippu sinne mantan patsaan. Ei helvetti. Oikeasti. Ihan hirveetä. Mutta se on kyllä ollut, paha katsoa. Se on semmoinen train track, että sä et halus katsoa sitä, mutta sä et oikein can't look away. Joo, älä. Pakko tsekkaa ne tuoremmat uutiset, mitä tällä kertaa. Joo, on se. It's a shame. Vuoden syyhkyt kyllä oli siinä. Mulla tulee mieleen tästä vähän. Mä aina toivon, kun jos meidän katselijat tietää, niin Chappelle Show's tää vitun Play a Haters Ball. Joo. Niin mä aina toivon, että mä pääsen vähän niinku tekemään sen tyylistä, mutta mä veikkaan, että ensi vuonna voitaisiin tehdä sellainen Play a Haters Ball. Joo, voitaisiin ottaa just tällaisia kategorioita ja sitten vaan niinku
periaatteessa niinku dissaa. Ei nyt mitään Emmakaan juttu, mutta siis nyt näitä meidän omia kategorioita, niin tota, voidaan heittää vähän paskaa. Ei Emmakaalla versio, missä vaan dissataan kaikki artistit sen paskaksi. Ei, mutta tällaista, että pääsee vähän nauraa näille jutuille. Ja, tota. Todellakin. Mulla on vielä yksi honorable mention vuoden syyhky. Mä tehtävästi sun ja mun tipaton alkuvuodesta. Ja kaikki se, mitä siitä seurasi. Oh my days. Me ajettiin itsemme pahaa jamaan. Sitä katsoin niitä alkuvuoden jaksoja, niin meillä oli ongoing theme koko sen ekat 4 viikkoa vuodesta. Ja kun mä oon kattonut niitä jälkikäteen, se on ollut vaan sad shit. Kaksi aikuista miestä strugglaa 4 viikkoa, kun ollaan tipattomalla. Mm-hmm. Ja kumpikaan ei onnistunut siinä. Jep. Ja sit se rangaistus oli vielä satana hot shit challengeen päällä. Mä olin niinku tuomittu alusta lähtien. Mä muistan, se vielä niinku kusi jotenkin niin nolosti jotain. Kato, mä en muista siis, mitä siinä niinku, miten se kusi, mutta mun mielestä se kusi jotenkin silleen, että mä oltiin ehkä juotu jotkut, sä olit ehkä juonut jotkut parit, mutta sit sä halusit, sä olit silleen, että kyllä mäkin tyräsin. Ja sitten ehkä mä olin dokannut kunnolla. Jotain tällaista mulla. Eikö me ole menty sinne turistin keikalle silloin alkuvuodesta? Niinhän se olikin, joo. Meille ensin, joo. Sitten me otettiin tyyliin vielä alkoholitot bisseen siihen alkuun. Turisti pilas meidän keikalle. Sitten me jossain vaiheessa tuli, että pitäisikö hakea näinhän pari. Se oli. Ja sitten next thing I know, meillä on joku vartti, että ennen sitä keikkaa, että me ollaan vaan, no pitäisikö korkkaa se heti sitten kuitenkin. Näinhän se oli, joo. Ja sitten se ei ollut edes kännis. Se oli semmoisessa niinku skidi. Aloittelu, mutta sitten me vaan jätettiin se siihen ja elettiin sen kanssa, no ehkä tämä nyt sitten on joo. Tässä. Jos ette ole käynyt tsekkoon, niin aika katsoa toi Yrjänä jakso, niin siinä lopussa meidän chili-asiantuntija tuli paikalle oikein. Ja mun maha ei ole kyllä vieläkään antanut siitä anteeksi mulle. Että joo, puuttuu vielä parit vatsakalvot sieltä. Joo. Ei enää ikinä, ei never, enää ikinä, mutta never again. Se oli kyllä yksi vuoden syykymistä jutusta. Se oli yksi ehdottomasti. Ei helvetti. Ah. Mikäs siellä, oliko siellä vielä? Ohan tämä. Oli. Vuoden darra. Tätä mä en edes pystynyt niinku miettimään. Mä oon yrittänyt varmaan pyyhkiä kaikki mun päästä pois. Ja sit kun ne on kuitenkin, vaikka ne on aina vitun pahoja, mutta ne on nykyään silleen niinku aina yhtä pahoja. Niin mä en pysty jotenkin enää luokittelemaan niitä niinku hirveän pahasti. Mä kyllä se oli pakko saleen mennä taas kerran tohon Flowfestariin. Se on niin semmonen, tiedätkö sä, takki auki ja hiukset narikkaa ja vai miten se menee? Toi mun joka aamu, mitä mä totean peiliin edes. Mutta kyllä mä sanoisin, että se oli ehkä niinku yksi pahimpia, mitä niinku on nyt tässä viimeiseen tällaiseen 4 kuukauden sisään jäänyt mieleen. Mutta en mä tiedä, onko sulla, no varmaan jotkut synttärit. Se ei ole niin paha jotenkin. Silloin musta tuntuu, että mä olin vaan niin iloinen jotenkin täynnä juhlatunnelmaa silloin, niin mä olin vaan niin happy siitä edellisestä illasta, että se jotenkin hitannut niin pahasti. Oli nähnyt kaikki friendit, oli hyvä ilta kaikki puoli, kaikki meni nappiin. Ei tuntunut niin pahalta, mutta jo niin kuin muutamat, mitä mä muistan, niin blokit se sunnuntai-aamu, kun me lähdettiin sieltä pois. Mulla ei ollut niin paha. Joo. Muistin, kun me mentiin silloin jollain aamu 8.30 dösää. Joo, mä valvoin se koko matkan dösässä. Mä katsoin jotain Netflixiä. Mä olin, vittu kun mä siimaan. Ei se ollut niin paha. Wow. Äijä oli ehkä just kokenut viikkoa aikaisemmin sen flow, niin tiedätkö, mikä ei tuntunut vaan enää. Ei mikä enää tuntunut missään siinä vaiheessa. Jep. Sitten yksi oli kyllä vappu. Se on pakko sanoa nyt. Siitäkään en muista kyllä mitään. Mitäkö te teitte? Mehän oltiin siis meillä juhlimassa siihen alkuun. Sitten me tehtiin sellainen vetä mun Mimmin kanssa joskus. Yhden kahden aikaa, että me heitettiin kaikki pihalle. Mutta sitten meillä oli vähän liian hauskaa kahdestaan. Me poppaatiin niitä skumppapulloja sinne jonnekin aamuun asti. Ja sitten me todettiin 9. Mä en tiedä, onko mä itse asiassa sanonut muuten niissä vappujaksoissa silloin, kun me joskus kuvattiin sitä ja se kysyi, miten meni vappu. Niin mä oon varmaan sanonut, että me oltiin kipeänä silloin vappupäivänä, eikä lähdetty sen takia kaivariin. Mutta mä muistan, koska mä olin hehkuttanut. Nyt mä voin kertoa. Niin me vaan dokattiin koko yö kahdesta aivassa. Jep. No, ja se, niin kun sen teki pahan sittenkin sen, että no totta kai sitten harmitti silloin seuraavan päivän, että vittu, miksi mä tein tälle itselle, että mä en lähtenyt sinne kaivariin silloin vappupäivänä ja kaikkein pahoille se, koska mä olin sitten hehkuttanut sitä vappua, tiedät, se for months kuitenkin sitä ennen ja mä olin soitellut ihmisille, että tehkää, mennään te piknikille. Jep, jengi potkitaan vaan kämpästä ulos yhtäkkiä vappuun vaan, huhhuhjanne. Mieti, niin, siis toi oikeasti se, mistä morkes tulee. Ensinnäkin, mä oon lopettanut bileet muka sen takia, että mä voin aamun lähteä sitten liikenteeseen. Sitten mä oon jäänyt dokaa sinne kahdestaan Mimmin kanssa, hylännyt mun kaikki friendit ja sitten mä oon hylännyt vielä seuraavan päivän koko mun perheen sen takia, kun mä oon sanonut kaikille, että mennään tulkaa piknikille, tulkaa tänne. Ja sitten mä oon saanut lukea, koko päivä mä herään joskus 2 aikaa päivästä puhelimella. Tuo voisi kyllä pistää siihen vuoden syyhkyyn juttuun. Niin voisi oikeasti, minä ja mun vappukäyttäytyminen. Mä enää ansaitse sitä mantan patsasta, että viekää se pois, tuhotkaa se, polttakaa se. Pistäkää mulle joku lähestymiskielto vähintään, tiedät, se it ain't right. Mutta kyllä ei ole ensi vuoden vappu sitten vähän petrattavaa, että pidetään siitä ainakin koko yön bileetä ja kämpästi.
Ilmaiset juomat Janne piikkiin on vähän. Joo, jos mä oon heittänyt jotain jengiä, jota mukaan pihalle sieltä, niin sit teidän pitää jättää yksi ihminen valvomaan, että no, menet sä oikeasti itse nukkumaan, vai? Joo. Ajat sä sinne. Ja sitten yksi pahimmista oli kanssa, tai sano vaan. Eikö siis mä just oli, yritin funtsia jotenkin mun aivoissa, mä vaan tein outoja ääniä, mutta sanoo. Mä en tiedä, oliko meikin puhuttu täällä siitä The-kortin käyttämisestä. Ai, niin ei olla tässä nyt tälleen niin kuin muiden ihmisten korville kuuldu. Joo. Eli siis siitä, että meillä on niin kuin tämmöinen systeemi, mihin Tiiu kanssa hyppäsi beesiin paremmin friendin kanssa. Tiiu hyppäsi ja hyppäsi ulos. Heti kun ne kortit tuli käytettäväksi, Tiiu oli, fuck out of here. You crazy, man. Meillä on tämmöinen, että kerran vuodessa me ei osteta mitään niin joululaita, mutta me annetaan semmoinen yksi kortti, ja se kortti ennäs oikeuttaa sut missä tahansa aikaan vuotta, 365 päivää vuodesta. Se oikeuttaa sut soittaa friendille ja sanoo, että hei, tänään lähdetään ulos, vaikka toisella olisi käynnis. Mitä sillä hetkellä? Toki, tässä voi pilaa vähän herrasmies säännöllä, sä et kuse toisen sun friendin muroihin. Toki mun muroihin kustii vitun pahasti, mutta tänä syksyn, kun mulla oli sellainen, no pidin, en mä nyt tipatonta, mutta mä ajattelin, että no okei, kyllä mä pidin tipatonta. Joo, pidin. Mutta sitten kesken kaiken mun yksi frendi käytti sen kortin, ja sitten musta tuntuu, että sinä iltä lähti vetoste. Se oli vitu paha. Se oli kyllä, mä muistan, äijän vielä kelasi silloin, että mä en lähtenyt liikenteeseen se oikeasti, että ei, tämä kortti nyt niin tärkeä juttu on. Mm. Ja sitten mä muistan, kun sulle iski morkki siitä, kun sä kuulit, että aah, lähdet sä oikeasti, Janne? Joo. Herranjumala. Mä luulin, että jengi kusettaa. Joo, mä muistan sen, I'm not worth it. Joo. Se tekstari. Mutta siksi mä menetin mun kortin, koska tiiäksä, mun olisi pitänyt mennä silloin ulos, mutta en vitus mennyt. Ja mä luulin, että se oli kusetusta. Mä luulin, että Janne on himas vaan ja yksi meidän frendi haluaa mennä vaan muuten vaan juhlimaan, mutta siellä ne muut oli. Ja, no, siihen jäätiin sitten. Mutta ei ollut se kaveriporukaan se yksi toinenkaan siellä jotenkin. Niin, jep. Joten käytännössä siltikin pitäisi kyllä viedä kaikki kortit pois. Ehkä mä saan joulun. Meillä starttaa uusi vuosi, veli. Jep, uusi vuosi. Mutta joo, en tiedä, ei ole jotenkin, musta tuntuu, että tämä vuosi on ollut vielä oikeasti silleen semi-rauhallinen. Että ei ole tullut mitään ylilyöntijuttuja, on tullut niinku ihan peruskeissejä, mutta ei ole tullut mitään äpäräkänneitä tai mitään äpärää ylilyöntejä, niin sitten musta tuntuu, että tämä menee parempaan suuntaan vaan ja ehkä en nyt lähde mitään hot chip-juttuja enää tekemään, mutta Joo, me ollaan hyvin vältetty, musta tuntuu kaikki, mikä mä olin sanomassa, ollaan vältetty. Verottajat. Äijä on nykyään malta, oli hyvin. Me ollaan vältetty laivat, sitä mä olin sanomassa. Mm. Ei ollut niitä darroja. Joo, ei. Siis en mä pysty enää ikinä varmaan semmoisen niinku oksennusdarra type shitti. Se on niinku niin lähellä ollut nykyäänkin, että kun on vähänkin astetta pahempi olo, niin sitten tekemiin heittää ne hanskat tiskiin. Sitten kun se torstai kolahtaa, niin... Onko jäänyt mitään vuoden parhaimpia keikkoja mieleen? Mä yritin sittenkin miettiä, mutta musta tuntuu, että tämä vuosi on ollut yksi sellainen, että mä oon ollut niinku tosi vähän keikoilla. No mulla oli ihan sama. Mä oon ollut niinku festareilla jonkun verran, mutta esim. Blokeilla mä en rehellisesti... Työmies. Niin, työmies siellä vaan juoksenteli porkkanan perässä, mutta siis Akonin keikka, se jäi mieleen. Sitten, no tietenkin mä voin luetella tällaisia, mitä mulle jäi, tiedätkö mieleen, niin varmaan ensimmäiset ja ainoat muistot Flow-festareista oli Ne Galaktiset, big shoutout. Yep. Ensimmäinen keikka koko viikonloppu varmaan, kun käveltiin sinne sisään. Mm, suoraan, me ei menty mihinkään muualle kuin suoraan siihen, mikä balloon stage, mikä se on. Mutta jos ette ole käynyt tsekkaa Ne Galaktiset, vähän suomikumbia, oli tosi hyvä keikka, niin kuin sellainen hullu vibe periaatteessa Suomessa, että kun just on sellaista kumbia musiikkia, sellaista lattariin, niin sitten oli siistiä jotenkin siellä tanssia, kuuma kesäpäivä ja tiiäks, hyvää musaa, niin se jäi mieleen. Ja sitten, no tämänkin periaatteessa tämä voisi olla niinku keikka, mutta Kääriä Euroviisuis. Koska se oli niinku, sitä main showtahan katto, siis se tuli mulle itsellekin ihan shokkina, mun on pakko vielä varmistaa täällä, mutta Euroviisuja katto mun mielestä telkkarista joku yli 150 miljoonaa ihmistä, jos oikein muista. 150 miljoonaa? Jep. Pakko vielä fact-checkaa. Ei toi sale kyllä, se on bullshitti. Kyllä se on ihan, meillä varmaan Suomessakin kattoo 2,5 miljoonaa ihmistä. No en mä nyt löydä sitä, mutta kyllä se oli ainakin mun mielestä yli 100 miljoonaa helposti. On ihan varmasti, joo. Mutta siis kyllä mä sanoisin, että toi on niinku yksi hulluimpi keikkoja periaatteessa. Ja sitten tietenkin JVG-stadion keikka. En kyllä itse ollut siellä, mutta näin ja kuulin paljon pelkkää hyvää siitä. Ja sitten, tietenkin varmaan se IB. En mä tiedä, heitäisikö sitä keikkaa nyt sinne. Ei se ehkä ollut niinku spektaakkelina tai jotain, mutta se on sen ehkä
jos nyt puhutaan taas siitä 50 tonni keikasta. Niin. Se oli super statementti niin. Mun mielestä niin kuitenkin, mutta okei, mä en ollut siellä keikalla, mä oon nähnyt siitä vaan kuvia, mäkään en voi sanoa. Ei mulkin niinku, musta tuntuu, että varmaan tätä, kun minä ja Tiula, joka kertoo vaan samoissa bileissä, samoissa festareilla, niin ei mulkaan tähän tyyliin mitään lisättävää, kun pusha, Tiula oli mun mielestä tulee ja flows. Sitä mä olin venannut sitä, että sinne saapuu, mutta mulko on kanssa, eikä Blockfest, Ibe Ruisrock, JVG, Olympiastadion kertoo tänne ylös. Oot sä muuten käynyt yhdelläkään stadion keikalla, kun siellä on ollut kukaan esiintymässä, oot sä ollut ikinä? Hell no! No en ole käynyt kyllä, mutta... En ole mäkään. Ja IVG oli eka, kun mä rupesin jotenkin syksyllä harmittaa se. Damn. Niin, vähän ärsytti, kun se oli just Flown kanssa vielä samaan aikaan, mutta niin ärsyttää kyllä sekin, koska just pushattiin keikkaa. Mulla oli niin paha olo silloin. Joo, mä arvasin, että se oli se takia, minkä takia ei päässyt listasta, tänne listalle. Joo, ei. Mä tiesin heti. Heti kun Flown mainitsi jo vuoden darroissa, mä tiesin, että pusha ei tule saamaan tätä palkintoa. Ei vitus. Siellä olisi voinut olla joku apina soittamaan sitä kitaraa vaikka. Niin kuin ei se ollut mitään kärryä, mitä tapahtuu, mutta... Blogeet kyllä kaksi pakko marjata turisti, se oli päälavaa, se oli ihan hyvä keikka. Siellä oli ihan sairas energia. Niin, mua ärsyttää kyllä vähän, että ensi vuonna, jos me jotain palkataan vielä blogeille, niin kyllä mä haluan käydä katsoa jonkun verran keikkoja, mutta se on niin kuin meidän osalta vähän sellainen hassle, että aina pitää olla vähän valmiudessa. Ja kyllä siellä niin sallitaan niitä, tiedätkö, just sellaisia pieniä, että sä meet jonnekin pyöriä ja kattelee, mutta... Sitten kun mä käyn just jotain ytsiin, niin jotain jo 10 minuuttia, no just jotain Miklun keikkaa käytiin katsoa joku 15 minuuttia. Sitten vaan, että vittu pakko mennä backiin, vittu joku on just tulossa. Niin. Ensi vuonna haluan vähän katsoa enemmän keikkoja ja päästä enemmän tuohon niin meininkin mukaan. Jep. Mites tuleeko vuoden kulttuuriteko mieleen? Mitkä on ollut hyväksi tälle kulttuurille, meidän kulttuurille, meidän elämälle? Mm-hmm. Jotain yksittäisiä pieniä juttuja, mitkä on painanut mieleen viime vuodelta tai tältä vuodelta. Lähtee ihan näistä kevyistä jutuista tietenkin sinne diiviin päin. Joo. Mut, kohti Titanicia. Joo, tämä yksi tietenkin varmaa kääriä taas kerran. Sä, sä voit pistää sen joka kategoriaan, mutta vuoden kulttuuriteko nosti taas kerran Suomeen vähän mäpille ympäri maailmaa ja bla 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 bla. Sen jälkeen Chime ja Baka Amazing Races. I like it. Toi on hyvä. Mutta se oli semmoinen, mikä yhdisti tekstiltä kansaa silleen, että alusjengi vähän epäili ja heitti läppääkin siitä, että eikö nää sano muuta kuin bro. Mutta sitten loppuu kohde. Et sä nähnyt missään muualla, kun siis jodellis pelkkää positiivista palautetta ja koko kansan suosikit. Kaikki olisi toivonut, että ne olisi voittanut ja... Niistä paljastui, tai siis kaikkien silmissä ne oli vaan sellaisia niin kuin, tosi lovable ja tekstisiä, mukaan se meneviä. Mutta pistäisin sen sinne, tällainen hyvä teko meidän Suomen kansalle. Sitten oli, no niin kuin sä itsekin sanoit, Kotkot. No edelleen, Kotkot edelleen 4,50. Kotkot edelleen 4,50. Kaikki näiden vuosien jälkeen. Jep. Inflaatiot iskenyt, safka hinta noussut, mutta Kim Joalmi, kyllä, kyllä, shout out Kim. Sä pidit sun lupauksessa silloin ajoissa. Kiitos Kim. Sä voit aina tulla meille sponssiksi, Laudiin. Aina. Any day. Ja sitten tietenkin Lauri Markkanen, most improved player of NBA. Mm-hmm. Pakko tietenkin pistää se vuoden kulttuuritekolistalle. Mutta sitten... Yksi tämmöinen, mikä on vallannut myös koko maailmaa ja ottanut kaikki haltuun, kulttuuriteko, ehkä taisi ehkä vuoden voittaja, niin olisi tekoäly. Mä pääsin viimein näkemään sitä, että mitä jos mulla kasvaisi vielä hiukset, niin miltä mä näyttäisin. Jep, kaikki ChatGPT, kaikki on niinku, jos jengi voisi antaa praises sulle, niin itse asiassa kaikki opiskelijat tällä hetkellä, vittu ne nuoli sun persettä, koska sä oot saanut niitä, tai sun ansiosta, monet ihmiset on päässyt tällä hetkellä kouluista läpi, tekee duuneja silleen, että ne vaan copy-pastaa ja muutenkin tekoäly on the shit, niin sanoisin, että kulttuurinen teko. Ihmiset on tullut taas yhden aikakauden eteenpäin jotenkin. I like it. Meillä on alkanut new era selvästi. Joo, isosti. No niin hyvä. Jos mäkin olisin jättänyt se kotkotin sinne. Mm-hmm. Pakko antaa kyllä Blockfestille shoutout siitä, että nykyään K18. I like it. Se on kyllä. Tehnyt festarista vielä paljon helpompi kulkusemaan, kun ei ole enää pelkästään anniskelualueita ja portteja niin, tuolla ja täällä, vaan se koko mesta on käynnissä. Ja se näki mun mielestä tänä vuonna, Blockfest oli mun mielestä siistimpi festari niin kuin visuaalisesti kuin koskaan aikaisemmin sen takia, että ei ollut tarvinnut rajailla niitä mestoja ja ne koristeet niin, pystyi vaan niin kuin laittaa sinne joka mestaan. Ja sitten... Mä en tiedä, että kuinka nuorta jengiä siellä sitten niinku ennen tätä kävi ees silleen, että kuinka iso yleisö on ollut alle 18-vuotiaat Blockfestillä, niin, koska 30-vuotiaat silmistä jengi näytti edelleen aika junnut siellä, mutta se meininki oli vaan parempi, kun ei tarvinnut aina odottaa niihin karsinoihin enää. Mutta sitten mä mietin myös sitä, että miten niinku jengillä tarkastaa nykyään se, että oot sä 18, pitääkö sun niinku näyttää peiffit, kun sä meet siihen, tai silleen, että kun mä mietin totakin, koska
näillä festareilla, niin kuin joissain meistä olisi välillä näkyy tosi nuort jengiä. Ja mä oon silleen, että ei toi voi olla vittu edes 18. Niin sit mä mietin välillä, että mitenköhän se käytäntö menee silleen, että sä ostat ne liput netistä sun nimellä. Silleen, että periaatteessa mä ostaisin vaikka mun pikkuproidille. Mm. Kun eihän niissä lipuissa mun mielestä lue mitään nimiä tai mitään. Ei mun mielestä. Että sun pitää käydä salia vaan hakeen ne näyttäjät, kun peifit, boom, bam, bim. Niin, mä mietin kanssa, että kuka sen tarkastaa. Onko se kuka luovuttaa sulle rannekkeen? Mm. Onko se joku järkkäri siinä ovella, joka tarkastaa sun repun? Vai onko se baarimikko? Vai onko sille kaikille niin joku velvollisuus tsekata sun ikä Jep. sinne? Ja kun sit sä voit tulla kuitenkin loppupeleissä feikki peiffeil vaan silleen, niin... Mut big shout out silleen. Ehdottomasti. Ja sit kolmanteen oikeesti, tää on sääli, että... Tämä asia mainitaan vasta tässä vaiheessa meidän koko vuoden oikeasti wrap-upissa, mutta ananaslonkero. No ananas. Ananaslonkero. Siis jopa meidän kuvaaja hymähti tyytyväisen sieltä sohvalta, kun kuulin tämän. Ei helvetti. Tämä vuosi ei olisi ollut samanlainen. Meillä on kaksi asiaa. Kääriä vihreä, ananaslonkero keltainen, mitkä on ottanut tämän koko vuoden haltuun. Ananas. Se on no going back. Mä ajattelin, että mä oon saavuttanut sen iän, että mä oon löytänyt mun lempijuoman. Lempidrinkin, kaiken valmiiksi jo, ja mikä ei tule enää muuttuu. Ja sitten yhtäkkiä kesä olikin keltainen, 2023. Äläkä se tule yhtään tänne nyt. Sä vaan, äijä vaan käytti koko sun elämä ananaslonkeron varaston yhteen kesään. Yhteen flow-festariin. Siis silloin se tuli se overflow vaan silleen, niin kuin, että siis, joo, kyllä pakko antaa iso käsi. Kyllä se teki kesän, mutta se myös jotenkin se vei myös sen multa ja se vei myös multa ananasjaffan ja kaiken tollasen niinku, että mä en pysty enää vittu juomaan mitään ananasjuttuja. En mä tiedä, se jotenkin, kyllä se tota... Mä venän ees vappuun, että mä vien sut Mantan patsaalle ja juomaan ananaslonkeroon. Juu, no niin. Mutta kyllä mä voin antaa tämän, mä voin antaa ton myös sille. Mm. Annetaan se sille, kyllä. Toi. Kyllä. Onks vielä vuoden leijoin, että kuka on se de tyyppi tai joku ilmiö, joku asia, mikä jäi tästä vuodesta käteen? Mm. Vuoden leijoin. Mä olin kirjoittanut tänne vaan UFO-paljastukset. Mä kelasin, että äijä meinasi, että tätä on vitu leijon juttu. No niin, mä ajattelin jotain Lauri Markkasen MIP-palkintoa. Tiedät, että ei, we ain't going straight up UFOs. Ei, jep. Siis kaikki, jotka tietää, niin tietää, että niitä on aina ollut olemassa. Ja nyt ne aina joka vuosi, ne tekee jotain tällaista ihme hämy juttuja, että ne aina vittu sanoo, että no niin, no real shit, mutta sit kaikki on silti silleen, että onks ne nyt, ei tuikin mitään vahvistuksia. Ja nyt tuli ne ihme savinuken näköiset tyypit. Ne on silleen, että joo vittu, nää löydettiin nyt. Tää on the real shit. Mutta sitten kun lähtee vähän tiiäks purkaa, niin oikein on, että se löydettiin jo aikoin sit, mutta kyllä mä pistäisin tuon UFO-paljastukset. No. Number one. Ja sitten mulla oli tässä listalla kyllä myös ChatGPT ja tekoäly. Se, kyllä, mutta jos mun pitäisi miettiä jotain leijaa tyyppiä. No mulla on niinku pari. Bakalle mun mielestä pakko antaa shoutoutit tästä vuodesta. Vitu leija, miten se on brändi on kasvanut ja mitä se on tehnyt se. Että kyllä. Paljon niitä vaatteita on tullut. Mä jotenkin ikinä tuun. Oli mun mielestä yksittäin ihan vitu leija juttu, vaan se kun Ela oli siinä sen niitä kenkiä mainostamassa silloin. Se oli jo vitun leija. Kaikki se, mitä se on levinnyt musapuolelle. Sitten miten se pääsi sitä kautta kuitenkin Amazing Racing. Kaikki. Tämä on ollut 2023 Bakan vuosi. Sitten, tätä mä en voi uskoa, että en unohtanut. Mä olin ihan varma, että mainitsin sen. Shoutout Jari Saario. Ah joo. Big shoutout. Harmi, että se jää vähän kesken se matka, mutta silti. Eikö se keske? Joo. Oikeasti? Se piti lopettaa se kesken. Damn. Homma meni niin hulluksi, tiiäksä, että jengi oli vaan silleen, että nyt sun on kyllä pakko quit it. Se olisi oikeasti delannut. Eikö se päässyt kuitenkin tuon lähelle siis? Päässyt jonnekin Skotlantiin? Joo, johonkin Skotlannin huudeille. Helvet, siis ihan sairas suoritus ensinnäkin, että se oli mun mielestä niinku soutanut jo Suomesta sinne niinku johonkin, missä se aloitti. Mun mielestä, kun sehän teki sen niinku silleen, että se meni sinne. Back and forth. Joo, ja sitten niinku backiin myöhemmin. Niin kyllä mä sanoisin, että toi on kyllä ehkä yksi vuoden leijoin keissi tai leijoin niinku henkilö. Tyyppi tapahtuma. No, tää oli Linnanjuhlis, nyt pyörähtää. Sitten se oli jossain sanonut, että tyyli, että ei tää suoritus ollut mitään, mutta kaikkien pelottavinta ikinä olisi tanssia julkisesti. Ja nyt se oli TTK-tyyli siellä finaalistanssimassa. No. Mä en tiedä, miten se oli sinnekin päätynyt. Ja näet sä, että nyt se tuoreen on, että se lähtee kiipeä Kilimanjaro vuorelle. Ja sitten se lähtee vielä, oliko se joku helmikuussa, menee johonkin Lahden Finlandia hiihtoon hiihtää 60 kilometriä tai jotain. Sitä jostain alkaa muodostua pikkuhiljaa tämmönen, tiedätkö, tube David challenge äijä. David Goggins, tiedätkö? Pushing them demons out. Who's gonna carry the boats? Kuhan vaan pääsee puskemaan itse sen R-rajoille. Mulla tuli yksi tyyppi kyllä mieleen vuoden leijoa äijä. Ja tää äijä on, tiedätkö, nyt kyllä
lähiaikoin varsinkin, se on tietysti saanut mut sen TikTokin pauloihin niin sanotusti ja tulee tsekattua sen livei tosi paljon ja hauskaa ei, mut Oppe Rosku, big shout out, jos te ette ole käynyt kattoo tai tiedä, niin Oppe Rosku, vuoden leijoja, se on tässä. Se on tässä. Kyllä. Se on tässä. Kyllä. No niin, hei. 2023. Joo, ensi viikolla jatketaan vielä yksi jakso meidän vieraan kanssa ja sen jälkeen me lähdetään Jannen kanssa Turkkiin hakemaan hiukset ja hampaat. Ja me tullaan pienen breikin jälkeen backiin, mutta ei hätää. Me ollaan vaan ihan pari, ehkä maks 3 viikkoa, mutta 2 viikkoa silleen minimi. Ja palataan. Se nyt kestää kyllä, että niin, tukka kasvamaan. Jep, hampaat suuhun ja hiukset päähän, niin sitten me tullaan ja BBL vielä pyörii. Mm, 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 mm. Mutta joo, palataan ensi viikolla ja näin. Let's go. Peace. Peace. Ani. Ai itse asiassa, niin joo, itse asiassa. Ei lähdäkään, vieläkään. Nyt heti. Keep it rolling, keep it rolling. Ei me lähdetty meikä, tää oli hämäys vaan. Todellakin. Nythän kausi alkaa olla silleen pikkusen myöhässä, enää pitää pikkujouluista. Kun tää jakso tulee ulos, niin meillä on joku viikko tällä hetkellä jouluun. Mutta jos sä oot yksi niistä firmoista tai friendiporuista, jotka on miettinyt, että olisi ollut kiva järjestää jotain, mutta sit sä oot kuitenkin unohtanut sen. Kukaan ei ole kuitenkaan tehnyt yhtään liikettä siellä WhatsAppissa. Kaikki on kuitenkin kussu, niin miten jos tammikuun puolessa lähti sitten vähän risteilee? Yep, the shit. The shit mess. Joo, shit mess. Haluatko vetää beemiä ja ottaa tämän vielä tähän päälle loppuun? The shit mess. Nyt oli hyvä. Nyt oli hyvä, mutta editoijassa voi tehdä sun taikoja, mutta siis ei voi kyllä. Se mitä Janne tarkoitti on the shipment. Elikkä tällainen rap-risteily, missä on, ketä siellä on esiintymässä? Ege Sulu, Jore C, Poppa, Korello, Shori, Tuuli, Axel Kara, Kalapyrit the Kid, Notoslani, Schmördi, menkää nyt. Huhu. Ja mikäs päivä tää oli? Tammikuun 13. päivä, Viking Grace, Turusta lähtee laivat, että käykää nyt varaa lippuja. Käykää hakene liput ja me jatketaan ensi viikolla. Eiks niin? Yes. Adios! The shit, man.